Ville, No. tiedätkö mitä Kyyhkynen sanoo? No. Vuu, vuu, vuu. Kyllä, me olemme todellakin totisesti palanneet elokuvan entiset Woopertit, tulevat Rupertit, mutta nykyiset entiset elokuvan ekspertit. Ja nyt alkaakin hieno filmisarja nimittäin. Me aiomme puhua tänä vuonna John Woosta. Eli sanopas nyt se Woo Yusen Wong. Yusen Woo on tosiaan syntymä nimeltänsä. Herra täyttää tänä vuonna kunnioitettavat 80 vuotta. Ja Juuri näin, ja siis senkin takia me puhumme nyt näistä, koska nythän on käynyt niin, että siis about vuosi takaperin tuli uutisia, että toi Shout Factory tuolla USAssa, semmonen Putiikki Bulakit on tehnyt niinku filmidiilin ton kanssa, ton Golden Princessin, jolla on siis tai siis filmikatalogi, joka oli tämmöisessä holding-yhtiössä, niin se Golden Princessin filmikatalogi ja Cinema City filmikatalogi vähän niin kuin vapautui nyt sitten niin kuin restauroituvaksi sitten niin kuin markkinoille. Eli se tarkoittaa sitä, että niin kuin saamme sitten uudet restauroinnit sitten näistä John Woonkin klassikoista, koska ne on ollut siellä lukittuna ja me on vaan jouduttu tyytymään kaiken näköisiin kummallisiin VHS-mastereihin ja semmoisiin. joo, siis tosiaan se, että ylipäätään teräväpiirtona näistä ei ole hirveän montaa julkaistu ja ei nekään kauhean hyviä ei, niistäkään ei, suuri osa ei kovin kummosia ole ollut. Ja mutta nyt tosiaan rupeaa tulemaan sitten ihan liukuhihnalta, eikä pelkästään John Woota, vaan siellä on Ringo Lam ja Tsui Harkki ja siellä on kuule niin kovaa matskua kyllä. Ei satana. Kyllä. Tässä ensimmäisessä jaksossa nyt keskustellaan Hand of Death, Last Hurrah for Chivalry, Sunset Warriors, eli toisaalta nimeltään Hero Shed No Tears, sekä Petteri 1 ja 2 elokuvasta, eli Better Tomorrow 1 ja 2. Ui. Mutta aloitetaan nyt näistä vähän vähemmän tunnetuista leffoista, eli tosiaan nyt katselimme Last Hurrah for Chivalry ja Hand of Death, mutta me aloitamme nyt tästä 76 vuoden elokuvasta Hand of Death. Tämä ei ole suinkaan John Woon ensimmäinen elokuva, ei. Tämä on kolmas elokuva. Tämä on kolmas elokuva, tosiaan kaksi aikaisempaa elokuvaa. Ensimmäinen oli tämä Young Dragons, toisen nimen en ulkoa muista, mutta nämä kaksi ensimmäistä elokuvaa, nämä oli tämmöisiä kung fu gangsteri-elokuvia ja niiden saatavuus on tänä päivänä, voisiko sanoa, että vähintäänkin huono. Eli toisin sanoen niin Dragon Tamers. Joo. Katsotaan mitä niiden kanssa saadaan aikaiseksi vai saadaanko aikaiseksi. Mutta me ainakin name-droppaillaan sitten loppuun. Jos ei muuta, mutta tosiaan itse asiaan, niin Hand of Death tosiaan on sitten tämmöinen vähän klassisempi 70-luvun periodi kung fu, fuksia henkinen vähäsen, mutta enemmän sitä kung fu meininkiä ja tälleen. Ja tässähän on aikamoinen läjä nimiä, jotka sitten myöhemmin urallansa ovat tulleet aika isoiksi kavereiksi. Tässä on tosiaan no tietysti tähän aikaan vielä jokseenkin tuntematon John Woo ohjaamassa tietenkin ja sitten tosiaan nähdään Jackie Chan ihan jokseenkin järkevän kokoisessa roolissa. Nähdään Sammo Hung tosiaan pääpahiksen tämmöisenä oikeana käteenä henchmanina. Höröhampaisena sellaisena. Tästä puhutaan vielä. Kyllä. Ja Yuen Biao nähdään täällä hyvin pienessä ohikiitävässä pikkuroolissa. Philip Kwok nähdään täällä ja näitähän on. Eli nämä oli nämä 3 lohikäärmettä sitten. Three Dragons, eli Jackie, Sammo ja Yun. Ne oli se, mikä sitten muodosti sitten nämä niin kuin periaatteessa vähän niin kuin Jackie Chanin udan niin kuin selkärangaan sitten. Miksei Sammo Hungi? Kyllähän Yun Biaokin on tehnyt paljon leffoja, mutta ei ole niin kuuluisa ehkä. Ei ehkä niin kuin tosiaan tälleen länsimaalaisessa mielessä, että Sammo ja tosiaan Jackie, varsinkin Jackie Chan tietenkin, niin on näitä, jotka ovat breikanneet sitten isommin, mutta ja tässähän on sitten myös hirveä määrä näitä saman koulukunnan näyttelijöitä, kaikkia näitä kung fu mestareita, jotka on samoissa kouluissa käyneet läpi ja tälle, jotka eivät ole niinkään tuttuja. Ei itselleni eikä myöskään näille niin kuin isommille länsimaalaisille markkinoille, mutta tämä on
Aikamoinen kavalkaadi. All Star Cast niin sanotusti. Vähän se joo. Juonihan on niin kuin todella simppeli, eli tässä on tämmöinen Shaolin temple, joka sitten viettää rauhallista elämää ja tässä prologissa me näemme sitten, kun semmoinen Shaolin temppelin petturi sitten pettää ne ja sinne tullaan, semmoinen tapporyhmä tulee tappaa ne kaikki ja sitten siirtyy vissiin muutama vuosi eteenpäin aikaa ja sitten siellä sitten tämä Shaolin temple on muuttanut johonkin vuoden huipulle ja ne siellä sitten hautoo kostoon ja sitten yksi mies lähetetään sinne alas vuorta sitten etsimään tämä petturi käsiinsä ja tappamaan hänet. Kyllä. Mutta sitä ennen hänen pitää tavata sitten semmoinen kontaktihenkilö sieltä, jotta he ovat yhdessä tuumin sitten voivat toteuttaa tämän kostotehtävän. Ja kuinka ollakaan, niin matkan varrella mukaan tarttuu tämmöinen ragtag group, erinäisiä ammattilaisia niinkin sanoakseni, ja kaikilla on aina joku yksi henkilökohtainen treitti, missä he ovat tosi hyviä, ja kaikilla on joku henkilökohtainen bone to pick with tämän pääpahiksen kanssa. Ja se näytetään aina takaumana, että mitä tapahtui sitten. Juurikin näin. Siis tää on hyvin tyypillinen kung fu-elokuva kyllä. Että loppukädessä joo. Näitä on nähty tosi paljon kyllä. Ja me ei kyllä oikein tiedä, näin niin kuin siis perustoiminta-elokuvan kuluttajalle, niin voisi sanoa, että tässä on kyllä, kuten tämän tyylisessä kung fu-elokuvassa yleensä on niin kuin siis loputon määrä näitä niin. Mutta mä en oikein tässä näe vielä mitään niin kuin Wulle persoonallisia juttuja. Ehkä justiin tää veljeys ja tämmönen ystävyys on tässä tämmönen vahva side, mutta vaikea meidän on kyllä tietää, että kuinka paljon siitä kässäristä on tää asia tullut. Joo, kyllä se on, että on sanottava, että kyllä tämä vaikuttaa hyvin vahvasti enemmän tuotantoyhtiöelokuvalta kuin John Woo-elokuvalta siinä suhteessa. Eihän tässä vaiheessa välttämättä vielä ollut niinku tämmöistä käsitettä kuin John Woo. Ei silleen, että taikka no paha mennä sanomaan tietysti nyt kahta edellistä näkemättä, mutta tosiaan se, että ne treitit, mitä myöhemmin Woon uralla tullaan näkemään, niin niitä on kyllä jonkun verran siellä kaiken maailman hidastuksia ja muita vastaavia tämmöisiä, mutta ne on aika maltillisia vielä tässä kohtaa. Niin ja sitä ei pidä niin kuin yhtään väheksyä sitä, että siis John Woohan tätä ennen, se oli paljon, se aloitti uransa tuolla Show Brosilla, eli varmaan 60-luvun puolella siinä jossain, ja siellä sitten eteni aina sitten apulaisohjaajaksi, ja tämä elokuva oli tehty Golden Harvestille. Mä en tiedä, oliko se 2 edellistä tehty Golden Harvestille, mutta pointti oli siinä, että ehkä tässä niin kuin ohjaaja vielä niin kuin totuttelee siihen, niin kuin, että miten elokuvia oikeasti tehdään ja hankkii suhteita, tiedätkö, törmää Jackie Chaniin ja näihin muihin. Ja kyllä joo, ja siihen nähden kun ottaa huomioon, että miten niin kuin varhaisessa vaiheessa miehen uraa tämä elokuva, että tämä on yllättävän koherentti, niin kuin silleen, että yllättävän on ehkä siinä mielessä vähän väärä sana, koska ei tässä mitään epäkoherenttia silleen ole varsinaisesti, että tässä ei näy mitenkään niin kuin kokematon amatöörimäinen elokuvantekijä, että kyllä tämä on ihan, jos tämän genren diggareita on ja tietää mistä nämä on rakennettu, niin kyllä tämä niin siihen nähden semmoisena elokuvana on äärimmäisen hyvin tehty. Ja minäkin olen ehkä urallani joku sen näitä kung fu-elokuvia nähnyt. Mä sanoisin, että tämä on niinku ihan hyvää keskikastia. Siis tää ei niinku, okei, nämä on aika brutaaleja nämä tappelut, mutta siis tää on sitä, tiedätkö, kun Suomessa tuotiin näitä kung fuuta videoille, niin ne oli aika lailla, tiedätkö, näitä niinku, tiedätkö, no okei, joko leikattuja tai sitten niinku, tätä vähän niin kuin tämmöistä bulkimpaa osastoa, mutta mun mielestä tää, äsken mä sanoin keskinkertainen, mä ehkä pistäisin sen niin premium keskinkertaiseen. On tää niinku silleen medium plus. Medium plus, joo. Ja täytyy muistaa myös se, että eihän John Woo ollut tässä, kun se oli just 30, kun se on ohjannut. Ja siis mä en tiedä, Jackie Chan ja Sammonen on varmaan paljon nuorempia vielä tässä. Hyvin suurella todennäköisyydellä joo. Että ja Woo itse näytteleekin tässä. Pienessä roolissa nähdään sitten. Se oli se joku ihme virkamies, jolla oli joku kartta johonkin. Joo, siis ja tästä päästään oivana aasisiltana sitten näihin vähän tämän genren negatiivisempiin aspekteihin, että no ensinnäkin tietysti itsestäänselvyydet alta pois. Kielimuuri on tietysti meillä katsojina varmasti vahvasti läsnä ja sitten me ollaan täysin tekstitysten varassa, joissa informaatio voi välillä olla todella mutkat suoraksi mentaliteetilla tehtyä. Eureka on todella hyvä julkaisija, eli jos siinä on Eurekan logo, niin siihen voi melkein poikkeuksesta luottaa, että hyvää kamaa on tiedossa. Mutta aina kun on kieli, mistä et ymmärrä ensimmäistäkään sanaa, niin onhan siinä vähän se
vähän semmoinen jännitysmomentti olemassa, että noinkohan tässä nyt niin kuin on annettu kaikki tieto, mitä pitääkin antaa. Joo, ja täytyy kyllä vähän nipottaa näissä subtitleissa. Mun mielestä tuntuu, että monessa kohtaa se meni vähän liian nopeasti. Edes se 1 sekunti. Niin, sekunti pidempään. Sekunti lisää. Ja siis varsinkin vielä kun on keskustelu. Tiedätkö, että se on yksi lause. Vittu tulee ovista ja ikkunoista ihan jatkuvasti. Mutta mä tarkoitan sitä, että niinku siinä ei mitään syytä, minkä takia sen pitäisi mennä niin nopeasti pois siitä. Koska siis se oli se, että okei, mä sanotaan, okei, menkää te tänne, mä tuun tonne ja menkää te sieltä ylhäältä tänne takaisin. Ja se on niinku teksti siinä, se on niinku se, mitä, 1,5 sekuntia. Sitten vittu 3 sanaa jäi lukematta tästä. Sepä se. Se tietysti sitä voidaan nyt vähän argumentoida, että se ei ole välttämättä elokuvan vika, että ei olekaan, ei huono, tietenkään. mutta lähinnä se, että kun sitä saatanan kamaa on sit niinku ihan, ja elokuva alkaa pitkällä ekspositiomyllytyksellä. Joo, se on aina rasittavaa. Ja sit kun sä et ole niin ineessä tuossa Shaolin maailmassa ja tässä kulttuurissa, mitä tässä kuvataan ja tälleen, niin siinä ei mene 5 sekuntia, kun siinä putoo enoveneestä ja tälleen. Siis se on just näin, ja se on monessa ongelma. Mäkin olen nyt tässä katsonut 1,5 vuoden sisään sattuneesta syystä. Katsokaa jäsenvideo, niin näitä Shaw Bros bokseja, niin siinä on niinku monta kertaa niinku on niinku sellainen sanottu, että mitä tää niinku tarkoittaa? Mitä tää niinku tarkoittaa? Miksi se käyttäytyy noin? Koska siis kun sä et ymmärrä sitä niinku se kulttuuria ja tällä ja niitä tapoja ja tällä, että tää niinku siis okei, no en mä ota ihan täysin omaan piikkiinikään sitä, koska niinku, ei mun mielestä pitäisi olla niinku, mulla pitäisi olla mitään manuaalia, jos mä katson elokuvaa. Niin, siinähän se päästään nimenomaan siihen, että ketään varten nämä tehtiin niin, aikana. Ei näitä länsimaalaisille markkinoille ole alun alkaenkaan tehty, eli siinä pitää tavallaan niinku sekin ottaa huomioon, mutta then again, sitten kun näitä pisteytetään ja tähtiä annetaan, niin annaksä nyt sitten sille henkilökohtaiset tähdet vai annaksä sille jonkun elokuvatutkijan tähdet, joka niinku, no niin kuin sanottu, kung fu elokuvana tämmöisenä, niin tämä on tosiaan sitä keskitason premium-luokkaa, vähän ehkä jopa sen keskitason selkeällä yläpuolellakin. Mutta tietenkään me ei olla vielä niin kuin puhuttu siitä, että se mikä ei kielitaitoa vaadi on tietysti itse nämä niin kuin pihvi, eli action-kohtaukset. Ja kyllä näitä riittää, kuten tämän tyylisessä elokuvassa yleensä riittää. Tunti 4-5 on täynnä, saatteko näin päin, että aika paljon. Mitä mulla nyt jäi päällimmäisenä mieleen, no siis tässä oli tosi paljon just tätä perus mutta se mikä mun täytyy antaa plussaa, että tää on pääasiassa kuvattu lokaatioissa, tiedätkö, että ei ole niinku siellä Shaw Brosin studioilla kyllä kuvattu. Joo. Sitten tässä oli tämmöisiä brutaaleja lentopotkuja ja semmoisia niinku vähän yliluonnollisia hyppyjä, että mietipä sitä, että jos joku oikeasti hyppäisi sellainen lentopotku ja potkaisisi jonkun äijän niinku hevosen selästä niinku sellainen pois. Ei se ehkä toimi näin. Siinä tulee vähän se wuxia-elementti siinä mukaan. Että ja sitten itse tietysti tämä hand of death-tekniikka, mitä tässä nyt tietenkään niin kuin treenattiin jonkun verran. Ja yksi mikä näissä kanssa on treenikohtaus. Se oli hyvin nopeasti ohi tässä. Kyllä joo. Se tämmöinen perinteistä montaasikohtausta on ihan turha odottaa. Että kyllä se on enemmän se, että samalla tavalla kuin jossakin Clintin lainsuojattomassa, että kun näytetään, kun se rupeaa harjoittelemaan revolverilla ampumista, niin se on se yksi peltipurkki sinne kepin päähän ja sitten sitä ammuskellaan 0,5 minuuttia siinä ja sen jälkeen ollaan valmiita. Että se on vähän sama mentaliteetti tässä siinä suhteessa, että sitten kun ruvetaan Hand of Deathia treenaamaan, niin 2-3 kertaa se menee vihkoon ja sitten se onnistuu ja sillä on vaikutuksia. Mutta joo, ihan tarpeeksi brutaalin tuntuisia tappeluita. Luut rutisee ja verta lentää suusta. Kyllä joo, että kyllä tää on niinku tosiaan lävistyy ja tulee tosiaan semmoinen vähän, muutamankin kerran tulee semmoinen miellyttävällä tavalla, että nyt mä katson brutaalia mättöä siinä suhteessa, että sillä on impakti sillä pätkimisellä. Kyllä. Mutta se mikä harmitti, koska siis niin kuin me mainittiin, niin Sammo Hung näyttelee tässä pahista, niin sillä on niin feikin näköiset tekohöröhampaat. Järjettömän kokoiset. Joo, no etuhampaat. Niin se niin mietitään, että mikä funktio näillä hampailla on. No, tietysti se, että lopussa vedetään niin suoraan hampaisiin, leekot lentää tällä. Ei ollut. Ei ollut. Nyt tuli spoileri, mutta ei ole. Iso miinus. Piste iso pois. Miinus, mutta niinku hirveä istutus ja ei minkäänlaista lunastusta. Joo. Mutta hei, ennen kuin arvosanaa, niin mainitaan vielä, tässä oli Josep K:n musiikit. Joo, totta. Eli sehän tuli sitten
vähän niin kuin John Woon huvisäveltäjäksi sitten myöhemmin, eli tehnyt Killeriin ainakin ja Hardboilediin ja oliko Petteri 1 ja 2. Muistaakseni joo. Niin, mutta aika moneen on tehnyt kyllä Woon leffoissa musiikit. Mä en tiedä oliko heidän ensimmäinen yhteistyö tässä, mutta aika svengaavat tämmöiset. On siis aikamoinen groovy, siis ihan groovy 70s kung fu music. Siellä on wah kitaraa on taustalla ja koko ajan vähän funkkipauhaa. I kinda like it, että siinä on se juttu. Joo. Ja sitten kun tää on tosiaan vielä tuo periodin elokuva, niin se jotenkin se kontrasti on tosi siisti. Se on vähän samaa henkeä, mitä on spagettiwesternissä, että sähkökitara laulaa ja Django vetää siellä mudan keskellä sisällissodan univormu päällä. Tälle, että nämä kaksi asiaa, ääni ja kuva, näiden ei pitäisi olla näin hyvin synkässä, koska nämä on niin eri aikakausia, mutta onhan se nyt siistiä. Kyllä. Törkeä siistiä. Joo. Ja sen verran se fighteista on sanottava, että tässähän nähdään, kuten sanottu, Jackie Chanhan on tässä aika vielä tuntematon nimi. Ja mikä näissä just on se teatteriaspekti on se, että kun se alkaa se tekeminen, se on niin millin tarkkaan koreografioitu, että siinä on semmoinen teatraalinen tosiaan pysähtyy ennen kuin osuma tulee ja kaikki on vähän niin kuin tanssimista. Jackie Chan lähtee, nyt tuo jätkää hyppii ja pomppii ja sätisee niin meidän kuin sähikäinen konsana ja se on miellyttävän piristävää katsottavaa. Kyllä myös Samo. Ja myös Samo on kyllä niin kuin samasta puusta vedetty. Mutta mä en edes tunnistanut, missä oli Yuen Bai. Ketä se näyttää? Jos mä nyt ihan oikein tunnistin, niin teki semmoisen todella ihan täysin replikittömän semmoinen vartijaroolin, että mun mielestä yhden kerran vilahti naama siinä ruudussa sillä tavalla, että kerkesi just sanomaan, että oliko tuo Yuen Bai. Joo. Kaipa liene oli. Kai se oli sitten. Mutta krediitit antaa myötä, että hän täällä jossakin oli. Ei se siellä oli sitten. No, mitäs sä antaisit arvosanan sitten? No, sanotaan nyt näin päin, että vähän semmoinen debatable 3 tähteä siinä suhteessa, että tää ei ole ihan minun genre siinä suhteessa, että näiden kanssa vähän pakkaa tylsistymään tietyllä tavalla, kun ei pääse niin syvälle siihen asiaan, mutta mä näen kyllä niin kuin sen hienon kädentaidon siellä, että mä ymmärrän miksi elementit ovat siellä ja näin. Mä en vaan henkilökohtaisesti ehkä ihan niin hirveätä kiksejä niistä saa. Niin sen takia mä en voi antaa ainakaan niin kuin mitään huonoa arvosanaa, koska tää on todellakin tosi hyvin tehty. Ja kyllä tämä niinku kumminkin on äärimmäisen vakavasti voin suostella näin niinku näkemisen arvoiseksi, varsinkin Wu-faneille ja ylipäätään, jos vähäkään niinku aikakautensa elokuva, tämmöinen elokuva kiinnostaa, niin kyllä tämä siltä selkeästi paremmasta päädystä on. Kyllä mä annan kanssa sen 3 tähteä. Siis se ihan solid 3 tähteä. Se oli kiva nähdä nämä tulevat mestarit samassa elokuvassa tällä niin kuin tosi nuorena tällä. Ja mä tykkäsin siitä, että tämä ei ainakaan tylsä ollut siinä mielessä. Ellei nyt sitä pidä tylsänä. Ja sitä mä tykkäsin kanssa, että tämä juoni oli sellainen tarpeeksi simppeli, että se on sellainen länkkärinkin helppo seurata sillä, että ei tässä ollut sillä niin kuin tullut, että oikein mitä vittua, kuka tää on, kuka satana niin kuin 10 hahmoa tällä, joten sellaisenaan niin kuin ihan pätevä suoritus tällä, mutta en mä kyllä, siis jos on sillä, että ei ole yhtään tottunut katselemaan niin kuin tämän tyylisiä kung fu elokuvia 70-luvulta, niin en mä kyllä voi suositella. Tai no, ellei sä halua tutustua, niin sitten ehkä antropologisessa mielessä. Niin. Mutta niin kun, jos odottaa niin jotain Van Damme, 90-luvun hard target-tyylistä potkumättöä, niin tulet kyllä saamaan jotain ihan erilaista. Ei ole öljyttyjä lihaksia eikä ottakaa piiskaa tässä. Ei. Mennään sitten seuraavaan elokuvaan, eli se on tässä samalla hienolla Eurekan Double Feature-levyllä ja sehän on sitten 79 vuoden elokuva, ja John Woon 6. elokuva, eli tämmönen kuin Last Hurrah for Chivalry, eli mitäs? Ritarillisuuden viimeinen hurra. No käytännössä kyllä. Viimeinen huuto sankarillisuudelle. Joo, kyllä. Joo. Eli tämä on niinku periaatteessa vähän niin kuin sama leffa, niinku samankaltainen juoni. Runko on hyvin samanlainen. Siis se perusluuranko on siis täysin sama siinä suhteessa. Tällä kertaa ei ole Shaolin temppeliä siellä. Vaan se oli kuin maatila vai se oli linnoitus. Se oli tämmöinen sukulinnoitus, mikä oli joskus jossakin sodassa jo vallotettu ja sitten sinne tuli jo muinoin hakattu pahis tuli vallottamaan sen takaisin nyt kun vallottaja oli kuollut ja hänen poikansa oli menossa naimisiin ja hän sitten tuli takaisin ottamaan sukutilansa haltuun ja
Ja tosiaan sen jälkeen tämä poitsu, joka sieltä ajettu pois, niin lähtee etsimään taas mystisiä sotureita itsellensä ja etsimään parhaita miekkamiehiä valloittaakseen linnansa takaisin itselleen. Että niin kuin perusranka on aika lailla täysin sama kuin Hand of Deadissä, mutta ja tässä on myös sekin myös sama, että niin kun tässä esitellään näitä eri taisteluita, niilläkin on tämä takauma juttu ja oma niin kuin joku, tieksää, vähän niin kuin demoni, vähän niin kuin se on paholainen olkapäällä niin sanotusti. Kyllä. Että meillä on se toinen hahmo, se on niin kuin tämmöinen äkkipikainen veli, jolla on sisko sitten, mikä hakkaa sitä tulevaa, niin kuin, miksi se sanotaan, lankomiestä sitten. Niin, sitä veli pieksää tätä lankomiestä ihan täysin ilman mitään syytä ja se vaan aina väärin käsittää erinäisiä asioita ja sen takia aina syyttää sitä lankomiestä kaikesta ja pieksää sen varmuuden vuoksi. Ja sitten toinen on tää tämmönen viinaan menevä, oliko se joku palkkiomurhaaja? Eikö se käynyt murhaamassa jonkun tyypin? Se oli tämmönen niinku palkkasotilas tai tämmönen niinku gun for hire siinä suhteessa. Itse asiassa ihan sama hahmo oli myös tuossa Hand of Deadissä. Se oli taas yksi niistä, oli se viinaan menevä niin kun, tiedätkö, traumatisoitunut soturi sitten. Että, niin, kyllä. Vähän huomaatte, että tässä on, ei nyt ehkä se voisi suorasti sanoa, että tämä on niinku remake, mutta hyvin paljon samoja aineksia. Tässä on vähän tämmöinen John Fordilainen asetelma siinä suhteessa, että samaa tarinaa saatetaan kertoa uudemman kerran. Howard Hawks teki ihan samaa tosiaan, että sama elokuva saatettiin tehdä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Että siinä alkaa pikkuhiljaa näkyä nämä tosiaan John Woon länsimaalaiset vaikutteet siinä mielessä. Ja pitää siis totta kai muistaa, että tähän aikaan nämä elokuvat, niin nämä työtettiin elokuvateattereihin ja varsinkin hongkongilainen elokuva, niin eihän se ollut maailman elokuvaa ollut. Ei. Että eihän sitä tehty sillä ajatuksella, että nyt me myydään tämän joka puolelle ja ihmiset vielä 10 vuoden päästä katsoo näitä. Se oli just se niin kuin ensimmäinen, ehkä mahdollisesti toinen pyörityskierros sitten, mitä ihmiset katsoo. Ja saattoi olla sitten niin kuin, silloinhan se meni sillä lailla, että niin okei, meillä on nyt ensi ilta, eka kierros ja sitten niin kuin, parin vuoden päästä pistetään vaikka double billiin sitten se niin kuin uudemman kerran. Niin, että antaa vähän kontekstia ja tälleen. En mä tiedä, minkälainen sitten oli Hongkongissa se meininki, mutta Suomessahan oli näitä filmikerhoja, oli tiedätkö, että siellä niin kuin klassikoita pyöritettiin näin ja no eiköhän se varmaan jotain samalla tyylistä toimintaa Hongkongissakin ollut. Mutta pointti on se, että niitä oli vaikea, niin kuin, tiedätkö, et sä niin pystynyt katsoa niitä niin kuin silloin on demand. Niin, se, että jos joku sattuu nyt muistamaan sille, että wait a moment, tämähän vaikuttaa ihan Hand of Deathiltä, niin se on niin marginaalissa katsojista, että ei. Ja sitten kun se menee sinne kadulle huutamaan sitä asiasta, että toi on muuten ihan eksaktisti Hand of Death, niin ketään ei kiinnosta. Ei, niin kuin, lievästi eri asia näin internetin aikakaudella, mutta mutta tässä myös alkaa näkyä vähän niin kuin semmoinen John Woon oma kädenjälki myöskin sitten tässä. Että niin kuin, meillä on semmoisia kohtauksia, mitkä on hidastettuna tehnyt, mitkä ei ole niin kuin toimintaa vaan. Siinä heti ensin, kun esitellään tämä eräs naistappaja-hahmo siinä, niin se tulee sieltä hidastettuna ja se päähenkilö katsoo sitä rakastavaisesti siinä sitten. Vähän niin kuin, tämä enteilee vähän tätä killeri-tyylistä. Ja sitten myös tämmöinen niin kuin, liikkuva kamera. Niin kuin, on joo, siis kamera. Kyllä tämä on niinku sille, tässä kuten mainitin aikaisemmin, että alkaa näkyä ne John Woon niinku länsimaalaiset vaikutteet, että kuuluisastihan Pekkinpahin hurja joukko on ollut yksi semmoinen, minkä Woo on nostanut monta kertaa omaksi niinku isoksi inspiraation kohteeksi. Melville ajojahti on toinen kanssa, mikä sieltä nousee kerta toisen jälkeen. Sergio Leonen elokuvat, niin sitä huomaa just niin kuin mainit tuon kameran, mikä liikkuu sivusuunnassa. Se on ajojahdista aika suoraan otettu yksittäinen tämmöinen tosi siisti kuva. Anteeksi, mistä ajojahdista? Jean-Pierre Melvillen Le Samurai. Joo. On hieno elokuva, on. Joo, se on nähnyt kyllä joo. Se on kyllä loistava. Siinä on se juna-asemakohtaus, missä se kamera vetää sieltä, kun Alain Delon vetää sen tyypin kanssa fightia siinä laiturilla. Ja se on ihan sitä samaa kuvaa siis käytetty niin kuin rakenteellisesti tässä monta kertaa. Joo. Juuri se sivuttain menevä laskeutuva kamera. Musta vähän tuntuu, että tässä Woo vasta harjoittelee tätä. Sitten kun me päästään tuohon seuraavaan elokuvaan, niin siinä vasta niin oikein lähtee niin tää kunnolla käyntiin kyllä tällä. Mutta pelkästään, niin siis totta kai näitä visuaalisia juttuja on tässä. Ei ole vielä muuten puluja. Vielä ei ole kyyhkysiä. niin kyyhkys.
Niin sitten toi miesten välinen ystävyys, joka menee jo vähän niin kuin vähän koomisesti niin kuin sinne vähän niin kuin. Siinä alkaa olla vähän tietynlaisia vivaahteita, sanotaanko näin päin. Että. Eli siis niin kuin, meillä on oikeastaan keskiössä nämä kaksi äijää, siis se äkkipikainen veli ja sitten älkää kysykö mikä nämä hahmojen nimet, se ei todellakaan jäänyt nyt päälle. Ei jäänyt mieleen. Niin. Ei tässä muuten ei tainnut olla ketään kuuluisaa näyttelijääkään tässä. No ei ainakaan niin samalla tasolla mitä Hand of Deathissä silleen ja no sanotaan näinpä, että jos oli niin en huomannut. Joo. Mutta niin nämä kaksi miestä, mikä on tässä niin justiin keskiössä, niin nehän vähän niin kuin sanailee ja mittelöi keskenään ja siinä naiset vähän jää niin kuin sivuhuomioon sitten, kun ne lähtee yhdessä kirmaamaan sitten sinne, mihin ne juoksikaan sitten, mä en tiedä. Mutta niin sitten tässä vielä varsinkin niin alkaa niin näkyä tämmöinen ylitsevuoltava melodramaattisuus sitten, niin kun varsinkin näissä kuolinkohtauksissa. Minä halusin vain sanoa sinulle, olen aina ollut sinun ystäväsi, ei. Joo, ja siis tosiaan ylipäätään se, että tietyn pisteen jälkeen sitten kun nämä päähenkilöt, ne veljeytyvät tarpeeksi, että ne alkaa oikeasti olla niin kuin hyvä, ettei toistensa sielujen jatkeita, niin kaikki dialogi, mitä ne käy siitä pisteestä eteenpäin koko loppuelokuvan aikana, käydään aforismien ja kaiken tämmöisen filosofisen Joo. Siis tietyllä tavalla aivan saatana hauskaa, mutta tietyllä tavalla myös hirveän siistiäkin. Että. Niin, siis pöljää, mutta niinku tavallaan aika cool. Niin. Siis okei, tekö hyvät näyttelijät saa sen toimia. Esimerkiksi sanotaan vaikka Tony Leung ja sitten Joe Fat tuossa Hardboilissa. Nimenomaan. Ne saa sen toimia. Nimenomaan. Mutta tässä se ei välttämättä ehkä ole ihan vielä se. Sanotaan, että tässä ei ole vielä jalostunut niin hyvin tämä tää tämmönen hahmotutkielma, mitä se haluaa tehdä aina leffoissa. Kyllä, että niin ainekset ovat olemassa, mutta kyllä vielä on matkaa. Ja mutta siis jostakinhan se on aloittava niin, ja siinä suhteessa tämähän on käsittääkseni ainakin, niin tämähän on John Woon ensimmäinen tämmöinen niin iso kunnon läpimurto sille, että oli ihan niin merkittävä hitti. Se piti mainita, että tässähän niin Hand of Deadin välissä Hand of Deadin ja sitten tämän Last Hurrah välissähän oli 2 elokuvaa. Toinen oli joku Peking Opera-elokuva, Princess jotain, ja sitten oli se joku Money Crazy, joku komedia. Joku tämmönen ihan niin, että okei, hei, jos siellä joku yleisössä on kattonut nämä, niin kertokaa ihmeessä meille. Nämä on just näitä tämmöisiä hankalasti saatavia ja ei, niin kuin ihan suoraan sanottuna, ei niin kauhean kiinnostavaa tuntuisia juttuja. Ne. Mutta niin kuin, joo, voi sanoa, että varmaan tähän mennessä on ihan oikeutettua sanoa, että tähän mennessä niin tämä oli Woon niin kuin isoin elokuva. Joo, ja siis näkyy myös siitä, että tässä on niin kuin eniten myös sitä ihan on annettu rahaakin käytettäväksi, että tämähän oli tosiaan aika pitkälti täysin studiossa kuvattu. Joo, se oli vähän semmoinen, mikä mua vitutti, että no joo, niin kuin sanottu, mä oon katsonut noita Shaw Bros-filmejä, niin mä oon vähän kyllästynyt katsoa näitä studiosettejä kyllä. Mä tykkäsin paljon enemmän Hand of Deathistä sen takia, koska siinä oli nämä oikeat lokaatiot, mutta on siinä tietty charminsa. On joo, siis mä itse henkilökohtaisesti pidän tosi paljon tiettyyn pisteeseen asti siitä niin kuin studiomeiningistä, koska se antaa sitten semmoisen ihan täyden niin kuin fantasia-elementin siihen mukaan. Ja tämä kun on Wuxia-elokuva, tämä on sitten ihan puhasta Wuxia. Niin on. Joo, ja tässä vedetään vaijereilla ja lennellään menemään kuin konsanaan. Ja myöskin se, että siinä missä Hand of Deadissä niin keskityttiin paljon niin kuin tämmöiseen hand combatiin, eli kung fu juttuun, niin tässä on enimmäkseen se on niin kuin miakkailua. On joo, siis nimenomaan se, että tässä on niin kuin ne aseet on pääosissa, että siinä tulee se niin kuin se hahmotreittien lisäksi tulee sitten tosiaan se, että jokaisella hahmolla on vähän erilainen se ase ja eri tekniikka käyttää sitä ja loppujen lopuksi mitenkä niin nämä hyvikset sitten peittoa pahikset ennemmin tai myöhemmin on se, että ne aina keksii jonkun akilleen kantapää siinä heidän tekniikassaan ja aseessansa, että okei, jos toi käyttää sitä tuolla tavalla, niin sitten minun pitää tehdä tuolla tavalla, että sen ei voikaan käyttää sitä oikein ja sitten minä peittoa hänet. Siinä on heti tämmöistä vähän niin kuin rakennetta ja monimutkaisuutta hyvällä tavalla. Siinä oli hyvä esimerkki siitä oli se, kun ne tappeli siellä kynttilähuoneessa ja sitten se oli se pahis, joka sillä oli piilotettuna jotain pulloja, missä oli sellaista palavaa ainetta ja se puhalsi sitä niihin kynttilöihin, joka sitten tuotti sellaisen liekiheitin. Kyllä. Mutta sitten se tekeekin niin, että se kaataa sen
palava nainen pois sieltä, kun se ei näe se tappelia siellä ja pistää sinne jotain talijaa vaan sinne. Ja sitten se yrittää sylkeä sitä, niin ei mikään palakkaa ja sitten sillä on itsellä ottanut sen huikat siinä. Puhaltaa se. Niin ja sitten löi sitä vielä miekalla perseen reikään. Se oli ihan suoraan niinku. Se tuli niinku pikkasen yllättäen, mitä helvettiä. Se oli vaan niinku jes, okei, tääkin on nähty. Se, että se, niinku se homoerottinen symboliikka ei. Aivan. Tää jatkaa just tätä miesten välistä ystävyyttä. Niin, joo, kai se voisi näinkin asia ilmaista. Onkohan kukaan tehnyt tämmöistä niin havaintoa tästä elokuvasta? Suottapi olla. Mutta joo, siis se, tavallaan mä tykkään hirvittävän paljon tuosta niinku fantasiamaailmasta ja elementistä. Tää on aika paljon vaikeampi elokuva seurata kuin toi Hand of Death. Että, siis se on ehkä se isoin miinus tulee tässä nimenomaan. Tässä on liikaa hahmoja. Ihan järjetön liikaa hahmoja ja sitten liikaa tämmöistä niinku expositioa, mikä perustuu niinku nimenomaan tähän sen aikaiseen niinku juttuun. Niinku. Ja siis niinku se menee, ja varsinkin se vielä niinku yhdistetään se, että nämä tekstit saattaa mennä välillä tosi nopeasti, niin sitten niinku jossain vaiheessa putoat kärryiltä. Kuka vittu tää on? En mä muista. Niin. Se, että me ollaan niinku katsottu elokuvaa joku 30 minuuttia ja siinä vaiheessa en muista kumpi ekana sanoo sen, että nyt on muuten semmoinen tunnustustehtävä, että mä en niinku tiedä mitä vittua tässä tapahtuu. Se oli hyvä, kun sä selitit, että kuka tää pahisäijä on se. Että mä en enää muistanut sitä, että se oli siinä alussa siellä kartanolla. Niin. Se oli se, koska sitä ei ole näkynyt pitkään aikaan. Se on pitkä pätkä, siinä ei, koko äijä ei näy missään. Ja tosiaan sitten kun se vielä välissä ne käy faittaamassa sen tyypin kanssa, joka haluaa haastaa sen pulijätkän, koska se on kuuluisa miekkamies tai jotain. Se on niinku sivujuonne, mikä ei ne mihinkään. Ainoa pointti siinä on se, että by the way toi pulijätkä on oikeasti tunkova miekkamies. No minkä takia siihen piti käyttää niinku 1/4 elokuvan kestosta? Mä luulen, että siitä tulee niinku joku niinku merkittävä niinku osa sitä porukkaa tällä, mutta ei se vaan niinku sitten hävisi. Se pistettiin lihoiksi, that's it. Ja siis tosiaan tässä nimenomaan näkyy sitten just se, että Vuxiahan on nimenomaan hyvin vahvasti sitä oopperaa ja teatteria niin kuin tarinankerronnallisestikin, eli se monimutkaisuus ja kaikki tämmöinen on tietysti vähän niin kuin kuuluukin asiaan, lajissansa, mutta sitten se just, että tässä tapahtuu 1,000,000 asiaa yhtä aikaa. Ja mulla ei ole vielä tässäkään vaiheessa ihan täysin selvä, että saiko mä kaikista langoista loppukädessä kiinni. Mä voin suoraan myöntää, että en kyllä varmaan saanut. Ja siis se on tietyllä tavalla hyvä ja tietyllä tavalla huono juttu. Että se oli hirveän kiva siinä vaiheessa, kun vihdosta viimein pääsi siihen kelkkaan mukaan ja tajuaa, että minkälainen vyyhti siinä taustalla on, että okei. Siinä on aika paljon kamaa ja se on aika siistiä tässä kohtaa niin kuin retrospektiivissä katsoa sitä. Mutta sitten toisaalta se myös samaan aikaan, että sitä on aivan saatanan raskas katsoa, kun puolet elokuvan kestosta menee siihen, että sä et niin kuin edes tajua, mitä siellä käy ruudulla. Mikä sun mielestä by the way, niin Hand of Death, tai siis Last Hurrah of Chivalryssa, tai no vaikka myös Hand of Deathissa, niin kuka sun mielestä oli vahvin naishahmo? No se, sanotaanko nyt näin päin, että niitä ei ihan hirveästi ole. Ei kamalasti. Hand of Deathissa Hadin tuskin oli joku bordellin naikkosia näkyy yhdessä kohtaa. No siis se oli se yksi ainoa jollakin tavalla merkittävä naishahmo oli tosiaan tämä yksi prostituoitu, joka sitten se tuhlaajapoika vahingossa tappaa siellä. Ja sitten Chivalryssa oli se sisko. Sisko ja loput oli sitten kirjaimisesti taas kerran prostituoituja. Taisi olla joo. Mä en yhtäkkiä saa päähän, että olisi ollut minkäänlaisia muita naisia näistä. Ei ihan hirveästi ainakaan. Että siis tosiaan Bechdelin testi ja nämä kumpikaan elokuva ei varmasti tule lepääsemään. Juu ei. That's for dang sure. Joo. Kyllä, mä nyt annan, mun kirjassa tuosta tulee miinusta tästä niin kuin, ihan pituudesta. Tää oli myös niin kuin 107 minuuttia, oli 10 minuuttia pidempi kuin Hand of Death. Ja miinusta tulee siis mulle pituus ja sitten tää niinku, vähän niinku toistavuus siinä ja siis vähän sekavuus. Sekavuus siinä, että kuka on kuka, liikaa hahmoja. Ja myöskin se, että tää oli vähän, no se voi olla hyvä tai huono asia, mutta tää oli vähän cleanin mulle tää studioympäristö. Niin mä annan tälle, ei tää nyt paskafilmi ole, mutta 2,5 tähteä. Mä menen sinne 3 ihan sillä, että
mä allekirjoitan iso osan noista samoista asioista, mitä säkin. Mua se studio ei haitannut. Mä pidän ihan siitä, että kun tyylilaji on tämmönen niin kuin teatteri, opera, fantasia henkinen, että siinä vaiheessa kun tyypit lentää tuolla taivaalla niin kuin atmosfäärissä, niin kuin avaruusraketit konsanaan ja tälleen, niin se epänormaalin näköinen maailma, minkä studiolavastus tekee, niin se mun mielestä vaan antaa lisää potkua sille. Se on vähän sama homma kuin jossakin Coppolan Zoetrope aikaisissa elokuvissa, One from the Heart ja tällaisissa elokuvissa. Joo, mä tajun, mitä sä tarkoitat. Niin, mä ihan itse tykkään siitä, tosiaan se, että se järjetön sekaavuus, mikä tässä oli, niin olisin voinut silleensä elää ilmankin sitä. Joo, on se kiva huomata se vyyhti ja tajuta se ja päästä sisään ja tälleen, mutta se on niin helvetinmoinen työmaa, että moni on tehnyt sen paremmin, sanotaanko näin päin. Mistä mä tykkään tässä elokuvassa, minkä takia mä sen 3 laitan sinne, on se, että sitten kun tää lunastaa itseensä, niin kuin esimerkiksi tosiaan se lopun taivaista syöksymisjuttu ja kaikki tämmöiset, niin ne on niin siistejä. Ne on sitten oikeasti niin siistejä, että kyllä siinä ihan oikeasti sitten vähän tulee semmoinen, että no onneksi minä näin tämän. Ja kyllä mun on helppo ymmärtää se, miksi tämä on ollut John Woon niin kuin silleen varsinainen läpimurtoelokuva varmaankin sitten. Näin voidaan ehkä ilmaista. Joo. Vuonna 1984 valmistui sitten elokuva, jota John Woo kutsuu ensimmäiseksi oikeaksi elokuvakseen sitten, mutta valitettavasti tuotantoyhtiö Golden Harvest ei ollut samaa mieltä ja ne hyllytti tämän elokuvan sitten. Mutta sitten tuli semmoinen pieni elokuva kuin A Better Tomorrow, joka sai ensi-iltansa 86 vuonna ja sen valtavan suosion jälkeen Golden Harvest päätti sitten, että isaakeli. Nyt me otetaan naftaliinista tää John Woon elokuva Heroes Shed No Tears, joka oli hyllytetty, tai no oikeastaan sitten alkuperäiseltä nimeltään Sunset Warriors sitten, mutta nämä on siis sama elokuva tosiaan ja tässä on ainakin mielenkiintoinen tämmönen versiohistoria sitten. Kyllä joo, tosiaan John Woo ensitöikseen leikkeli tosiaan workprintiksi tämmöisen Sunset Warriors nimellä kulkevan version ja oliko tämä taivanilaista tuotantoa ja loppujen lopuksi Koreassa päätyi sitten tosiaan levitykseen. Joo, kyllä. Ja tosiaan siinä sitten workprintin perusteella ilmeisesti tultiin siihen tulokseen, että okei, ei tämä nyt ihan hirveästi vakuuta ja tosiaan tänne pitää nyt sitten vähän sen rytmiä pistää uusiksi ja leikellä vähän tämmöisiä eksploitatiivisia kohtauksia, missä vähän ryöpystellään tosiaan seksillä ja uhkapelaamisella ja kaikilla huumeiden käytöllä ja muilla tämmöisillä tosiaan aasialaishenkisillä paheilla niinkin sanomakseni. Ja John Woo sitten enemmän tai vähemmän disownasi tämän elokuvansa ja hylkäsi sitten sen silleen tien, että sitten nyt kävi näin. Ja tämä Sunset Warriors-leikkaus kävi aikanaan ilmeisesti tosiaan siellä Koreassa pienen kierroksen teattereissa, mutta jäi tosiaan sille itse asiassa se sai myös VHS-julkaisun Koreassa ja se oli pitkään semmoinen, mitä leffafanit etsi sitten niin kuin kuumeisesti ja se oli todella harvinainen. Ja silloin kun tämä julkaistiin, tämä versio tässä, ensimmäinen 88 Filmsin Blu-ray, niin siihen mennessä ei oltu vielä löydetty tätä kyseistä versio. Mutta nyt sitten vuonna 2026 tai oikeastaan 2025, kun tämä julkaistiin kesällä mun mielestä 2025, niin nyt on sitten löydetty jostain sitten naftaliinista korealainen filmiprintti sitten tästä alkuperäisestä leikkauksesta, tai siis sanotaan workprint-leikkaus, että se ei ollut vissiin Woon viimeistelmä, eikä sellainen. Ei, siis tosiaan ilmeisesti vähän samanhenkinen juttu kuin Blade Runnerin kohdalla, että tosiaan tunnetaan tämä yksi versio, kunnes sitten vahingossa löydetään Scottin workprint-versio ja sitten se kulkee sen jälkeen ohjaajan versiona ja siitä näkee, että okei, tiettyjä rosoisuuksia ei ole siistitty pois tässä ja tässä on ihan sama homma. Eli varsinainen homman juju kyllä tulee läpi sieltä. Kyllä tästä näkee, että tämä on John Woo-elokuva ja näin, mutta sitten siellä on muutamia tämmöisiä pieniä kauneusvirheitä, niin kuin että
alkuasukas heittää tyyppiä keihäälle ja se keihäs lentää ainakin 6 kertaa siitä. En mä tiedä, mä että se on ihan tyylivalinta. Jos mietitään vaikka tulossa olevaa Hard Targetin, siinäkin on monta kertaa leikattu niin sama kohtaus tällä. Että mä oon halunnut, että okei, tää on niin boostattu leikkaus tässä. Se voi totta kai olla. Joo, se voi olla. Nyt mentiin varmaan vähän asioiden edelleen. Mistä tämä kertoo, tämä Hero Shed No Tears? Eli mä sanoisin, mä oon aina tätä pitänyt, mä oon nähnyt tätä monta kertaa, mä oon aina pitänyt tätä. Tää on Wood Rambo. No vähän niin kuin joo, tämähän on semmoista, mitä italialaiset harrasti jo 70-luvulla ilmestyskirja nyt ja Kauriin metsästä ja suosioiden jälkeen. Tämmöistä exploitaatiotahan tämä periaatteessa on, mutta samalla tämä niin kuin on tietynlainen prototyyppi Heroic Bloodshedille. Eli tässä näkee todella selkeästi Woon vaikutteet japanilaisesta tosiaan Yakuza ja samurai-elokuvista, että veriruiskut on tosiaan semmoista luokkaa ja on tosiaan pekkinpahilaisia hidastuksia ja muuta vastaavaa ja varsinkin tässä tosiaan tässä ohjaajan versiossa, niin siinä on hyvin paljon tämmöistä mielikuvituksellista, ilkeämielistä ihmisen tappamista, niin kuin, että ammutaan haulikolla takaraivoon ja lyödään tyyppiä silmään niin, että veri ruiskahtaa ja kaikkea tämmöistä niin kuin todella yksityiskohtaista ilkeetä. Ja siis juonihan on todella yksinkertainen, että tässä on tämmöinen joku kiinalainen palkkasoturiporukka sitten, joka on sitten ilmeisesti CIA tai joku yhdysvaltalainen instanssi, joku toinen, niin on pestannut heidät sitten niin kuin kidnappaamaan tämmöinen vietnamilainen huumeparoni sitten ja tuoda se rajan yli sitten ilmeisesti viranomaisten sitten haltuun ja tästä heille on luvattu sitten turvapaikka USAssa, perheitkin saa ottaa mukaan ja siitähän nämä sitten, tämä alkaa sillä vauhdikkaalla toimintakohtauksella, kun ne kaappaa se äijä. Sitten ne menee hakemaan tämän päähenkilön perheeltä esittää semmoinen kuin Eddie Ko niminen näyttelijä. Mikä sen nimi on? Mä en muista enää. Siis hyvänä aika. Mulla on katsottu tästä niin kuin nyt 2 versiota tästä elokuvasta, jossa on niin kuin ollut sekä kiinalainen nimi, että korealainen nimi, että Hongkongin kiinalainen nimi. Ja niin kuin kaikilla hahmoilla on ollut 3 nimeä. Mä oon niistä ihan sekaisin. Joo. Se on se Eddie Kon näyttelemä hahmo. Joo, me tosiaan katsottiin tänään noin 2 versioa peräkkäin. Siltikään me en muista päähenkilön nimeä, mutta anyways, se ei ole mitään tärkeää tässä, koska tää on niinku se, että okei, siellä on niinku sekalainen porukka menee viidakossa ja sitten pari eri instanssia jahtaa niitä. Tähän niinku pääasiallinen saalistaja tulee tähän, se on se joku rajapamppu, joku rajavartiolaitoksen viranomainen, ketä ne niinku erään selkkauksen lopputuloksena ne ampuu sitä naamaan sitten. Joo, sitten se on sitä. Onko se nyt sitten Vietnamin vai Laosin vai Kambodža vai minkä valtion sitten rajavartiostossa taitaa Vietnamin puolella olla, koska kaveri muistelee tässä Sunset Warriors-versiossa muistelee sitä, kuinka hän Vietnamin sodassa taisteli paskajenkkejä vastaan ja puotteli lentokoneita ja muuta vastaavaa. Kyllä se muuten varmaan on vietnamilainen tämä rajavartiolaitoksen äijä, koska sehän sanoo, kun se tulee se ranskalainen äijä. Mä mietin just samaa, niin. Tuli heti mieleen, se on se. Kyllä. Se sanotaan, minä olen ranskalainen, olen teidän ystävä ja sitten mieti sinne mikä se oli joku... Dien Ben Phu. Se on se verilöyly. Joo, just se. Ja sit se ampuu sen ranskalaisen äijä. Joten niin on siis vietnamilaisen rajavartioston päällikkö. Niin kuin, ilmeisesti sillä on vielä niin kuin pataljonan verran porukkaa messissä siellä. Niin kuin, joo. Eli siis viidakko ammuskelua käytännössä. On kung fuuta, on paljon ammuskelua, paljon räjähtelyä ja ihan helvetin paljon verenvuodatusta. Ihan järjetön määrä. Ihan menee mallia splatter-meiningiksi välillä. Että joo, tosiaan squibit lentää ja tosiaan juuri se, että käytetään teräaseita ja kuten mainittu, niitä hyvin ilkeähenkisiä lähikontaktiammuskeluita ja on mässäilyä. Siis sanalla sanoen, tämä on hyvin herkullinen elokuva. Tällainen niin kuin toiminnan ja väkivallan ja verisyyden ystävälle, kyllä. Joo, ja tosiaan varsinaista juonesta nyt sen verran, että tämähän on tämmöinen niin kuin pitkä kissa- ja hiirileikki niin kuin siinä suhteessa, että
että tietyllä tavalla tässä näkyy just niin kuin, tiedätkö, ilmestyskirjan nyt henkinen niin kuin vaikute siinäkin suhteessa, että se on yksi Odysseia pisteestä X pisteeseen Y ja siinä on se tavoite, mutta tällä kertaa se syvällisyys on tasan tarkkaa siinä, että kuinka monta ihmistä sitä vaan voi tappaa yhdellä. Joo, kyllä mä näen, että tässä on Wu niinku halunnut kokeilla kaikennäköistä juttuja, tiedätkö? Jostain mä luin, että tämä oli niinku Wuun tämmönen niinku sanottu ensimmäinen elokuva ja vähän niinku kokeellinen elokuva, että se halusi koittaa kaikenlaisia kamerateknisiä juttuja ja tehosteteknisiä juttuja. Ja myöskin se, että tässähän noin squibit oli sitten jossain vaiheessa korvattu ihan oikealla kovilla patruunoilla, tiedätkö? Kun haluttiin, että joku maa pöllähtelee, niin ne oli ampunut oikeasti kovilla niinku maahan. Mietipä, säkin olet näyttelyhommissa, niin mietipä, jos ohjaaja sanoo, että hei kuules Jere, miltä se kuulostaa, jos juokset tuolta, niin nämä ampujat ampuu sua tähän niin kuin jalkoihin. Sanonpahan vaan, että oli kiva tuntea, moro, ensimmäinen bussi Tampereelle, kiitos. Mutta semmoinen ei ollut pelihenki, että kyllä niin kuin taimaalaisissa kuvauksissa, kun Jon Wu pääsi siihen hoitaa. Mutta siis tarkoitan myös sitä, että niin kuin tässä selvästi on näitä teemoja nähtävillä, mitkä sitten on Better Tomorrowissa jalostettu ja vielä varsinkin puhumattakaan Killeristä tai Hardboilitissa ystävyys tämmöinen ja velvollisuuden tunne ja, Kyllä. ja niin kuin, niin, läheisyys ja siis niin kuin pahaa vastaan taisteleminen on nämä. Niin ja siis ylipäätään se, että päähenkilöt eivät ole mitään täydellisiä ihmisiä tai muuta vastaavaa, että niissä on vähän semmoista rosoisuutta mukana ja tällä viisiin, mutta sitten ne ovat kumminkin tietyllä tavalla oikea mielishenkisiä hahmoja, Joo. että ne näkee, ne erottaa hyvä ja paha ja osaa tehdä sen ratkaisun niiden kahden välillä ja tosiaan varsinkin ohjaajaversiossa nähdään sitten hyvin trademarkki melodraamaa ihan niin kuin todella kovalla myllyllä, että Joo, kyllä. siinä mennään niin kuin semmoiseen naamanvääntelyyn, mitä ei ole niin kuin kauniissa ja rohkeissakaan. Joo, ja aika kun hahmot tuntee suuresti. Joo, se on mun mielestä ainakin 2 kohtausta, mistä niin kuin mies suree kaatunutta toveriaan sillä lailla. Huutamiselle ei tule niinku mitään loppua. Joo, ihan mahtavaa. Joo. Siis, se on niinku ylitse pursuavaa tämmöistä niinku siirappia. Se on niinku, sitä se on. Ja se on makiaa. Voi perkele katsoa, että se on makiaa kyllä. Mut hei, tosiaan nyt katsottiin molemmat versiot. Ja siis se kertoo jotain elokuvan hyvyydestä. Että ei tuntunut tylsältä niin kuin missään vaiheessa tämän elokuvan kattelu, vaikka se oli kattonut niin kuin kertaalleen. Mutta se, että tämä versio, mikä varmaan, jos se on katsoja, niin se on varmaan useimmille se tutumpi versio. Eli se, mikä on ollut kierrossa vaikka kuinka kauan. Mä muistan joskus nähneeni joku kopio. Ja ihmettelen, että hetkinen, miksi tästä elokuvasta puhutaan enemmän? Siis tää on ihan saatanan kova, niin kuin, kovatasoinen elokuva. Niin, mutta niin kun, tää katsottiin ensin sitten tää Director's Cut tai Sunset Warriors niin kun lähimpänä Wu-versio. Ja kyllä nämä on, niin kun, siis siellä jos ei joku niin kun nähnyt tai ole tietoinen tästä, niin nämä on merkittävästi erilaisia versioita. Kyllä. On hyvinkin jo tosiaan se, että tämä ohjaajaversio on käytännössä katsottuna tunti 40 minuuttia kestävä toimintakohtaus. Siinä ei ihan hirveitä suvantoja ei ole, että se hahmon kehitystä on totta kai aika paljon varsinaisesti enemmän siis kuin tossa. Vitusti. Varsinkin naispuoleista. Varsinkin naispuoleisia hahmoja. Niitä on aika paljon enemmän niin kuin lihavoitettu tässä. Mutta silti se on niin kuin hoidettu silleen, mitenkös sanoisi, aika dynaamisesti alta pois. Että se ei ole pakollisen, se ei ole niin kuin pakkopullaa tai mitään tämmöistä, mutta se, että ne ei myöskään jää laahaamaan siihen. Siinä ei tuntikaupalla keskustella jostakin semmoista asioista, mitkä ei liity yhtään mihinkään. Kaikella on funktionsa ja ennen kaikkea sitä seuraa aina ihan järjetön vitun myllytys. Joo. Ihan niin kuin aseet ja pommit laulaa niin kuin huomista päivää ei oiskaan. Joo. Ja siis niin kuin, ei me nyt tässä mennä niin kuin kaikkeen näihin erilaisuuksiin, mitä tässä on, koska niitä on aika paljon. Varmaan löytyy netistä joku lista sitä varten, mutta se täytyy sanoa, että tätä versiota varten, siis tätä vanhempaa versiota varten, niin, tai no miten se nyt ottaa, alkuperäistä versiota varten, Golden Harvest-versio varten, niin sitä varten kuvattiin uusia kohtauksia. Eli siinä joku tuntematon henkilö on kuvannut ainakin sen uhkapelikohtauksen, missä se yksi näistä sankareista pelastaa uhkapeliä. Ja sitä ennen on nähty tämmöinen koominen
pihvipanoksena oleva uhkapelikohtaus sitä ennen. Ja sitten myös tässä on merkittävä ero on se, että kun se yksi hahmo kuolee, niin sitä on niinku kokonaan muutettu se kohtaus, missä se on sen kuolin kohtaus. Ja siis täytyy sanoa, että tässä on huomattavasti goreisempi se, että se lävistetään niihin keihäillä ja kaikkea, niin, joo. Siinä missä tässä se vaan niinku räjähtää. Joo, se avaa sen pommipullon tai sen, niin ne on niin mun mielestä ne tosi isot merkittävät erot tässä kyllä. Niin, se käytännössä joo, että sitten on tosiaan just se, ehkä se seuraava pykälä on juuri se, että sitä hahmokehitystä on saksittu tosi paljon pois tuossa. Siihen on lisätty tää huumeorgia-kohtaus ja näin päin pois sisä, mutta lyhykäisyydessään niin hyvin. Mä sanoisin, että ehkä se merkittävin ero on nimenomaan siinä, että tämä on ihan järjetön niin kuin vuoristorata, että se vaan jyrää koko ajan eteenpäin hirveällä voimalla. Siinä, missä tämä ottaa tietyllä tavalla niin kuin tämmöisiä pieniä hengähdystaukoja. Että se käytännössä katsottuna, se on sitten toinen kysymys, että onko ne hengähdystauot hyvä vai huono asia. Että se riippuu aika paljon siitä, että kuinka paljon dikkaa niin kuin semmoisesta Hongkong-elokuva sekoiluperseilystä, niin kuin se uhkapelikohtaus on ja täällä vissiin. Ja kuinka paljon diggaa niin kuin sitten semmosesta helvetinmoisesta myllyttämisestä, mitä sitten tämä on. Joo. Se on vähän katsojasta kiinni oikeastaan siinä vaiheessa. Ja kyllä tällainen, kun nyt nää katteli peräkanaa, niin pystyy sanomaan, että kumpi versio on parempi kyllä. Mikä sun mielestä on parempi? Kyllä mä tähän kallistun. Siis nimenomaan Sunset. Se, että Sunsetissa on tosiaan, kuten sanottu, mä dikkaan enemmän nimenomaan siitä, että on semmoinen uniikki semmoinen tulimyrsky koko ajan, verimyrsky päällä samaan aikaan ja se, että kumminkin sitten jollakin tavalla sä ymmärrät niiden hahmojen motiivit ja ratkaisut elokuvan aikana ilman se, että se on vaan cardboard cutoutteja, jotka juoksee tilanteesta toiseen ja näin päin pois. Joo, ja siis hei, mä oon aikaisemmin tykännyt tästä tosi paljon. Siis ei, mun mielestä Heroes Shed No Tears näiden muutoksineenkin, tää on tosi hyvä filmi, tosi viihdyttävä elokuva. Mutta nyt kun pääsin tän näkemään ekan kerran, nyt oli toka kerta kun mä näin, kun katsottiin se tänään tätä videoa varten, niin peräkanaa näin, niin on se helppo sanoa, että Sunset Warriors on kiistatta se parempi versio. Niin kuin Jere sanoi, motiivit tulee paljon enemmän tässä paremmin esille, tässä näiden hahmojen motiivit kuin tässä. Ja sitten tässä on tätä kiusallista huumoria ja uhkapelihommaa ja tosi päälle liimattua exploitaatio, mitä tässä on. Ja hei, don't get me wrong, mä tykkään päälle liimatusta exploitaatiosta. Sillä on paikkaansa. Mutta kyllä, siis tää on paljon niin kuin elokuvamaisempi, paljon sulavampi versio. Ja niin kuin se vähän niin kuin säälittää se, että kun tääkin on vähän niin kuin semmoinen viimeistelemätön versio. Mitä se olisi voinut olla, jos Wulla olisi ollut niin kuin koko Golden Harvestin niin kuin semmoinen backup siinä, että okei, tehdään tästä iso ensi-ilta. Okei, hiotaan vielä, eikä ne olisi vaatinut sitä kuvaa niitä uhkapelikohtauksia. Koska näin mä ymmärsin, että yksi niistä kriittisistä syistä oli, minkä takia Wu sitten sai kenkään ja miksi se hyllytettiin, koska Wu ei suostunut kuvaan näitä. Se ei ollut kuvannut niitä, mitä se olisi pitänyt kuvata niitä uhkapelihommia näitä. Niin. Joo, ja siis jos ylipäätään miettii näitä, niin kuin, no esimerkiksi justiinsa näitä aasialaisia paheasioita, niin kuin nyt huumeet ja sitten tosiaan orgiat ja sitten uhkapelikohtaus ja tälleen. Kun me mennään näihin niin kuin Wuun tunnetuimpiin elokuvia tälleen, jossa on totta kai moraalisesti arveluttavia ihmisiä tekemässä moraalisesti arveluttavia asioita ja näin, niin ihan hirveän paljon ei tämmöisiä asioita kuitenkaan näissäkään tulla näkemään, että tosiaan ne on aika paljon niin kuin silleen, voisiko sanoa, että siistimpiä siinä suhteessa, ne ei ole niin saastaisia tietyllä tavalla. Sitä just niin paljon kuin tätä John Woon Cinematic Universe on kyntänyt, niin sen kaltaiset kohtaukset ei kuulu John Woo-elokuva. Se kuuluu Walter Hill-elokuviin, ei John Woo-elokuviin. Ehkä, tai just jokin Troma-elokuva. Niin, niinpä. Joo. Mutta hei, kyllä mä annan, mä annan molemmille versioille kuitenkin 4 tähteä. Ne on... Okei, no en mä ala heikentää mitään. Mä oon aina antanut 4 tähteä, mutta kyllä tää niinku parantaa ja tekee sitä sulavamman ja virtaviimaisemman kokemuksen tästä tää Sunset Warriors. 4 tähteä tulee multa kyllä. Mä laitan Sunsetille 3,5. Se oli sanotaan näin päin, että siitä niin kovasti toivoisit, siitä olisi se silotellumpi versio, että ne pienet tosiaan
karheudet olisi sieltä vähän sen särmemmässä, niin tosiaan silloin se olisi mun silmää se 4 tähteä. Heroesille mä annan sen 3. Siinä suhteessa, että se ei ole missään nimessä huono elokuva. Ei todellakaan. Vaikka se tälle jää, niin ehdottomasti saa minulta suosittelun, eli on katsomisen arvoinen kaikin puolin. No come on. Jos kertaa, mitä sä sanoit, body countti oli IMDb mukaan mitä 320? Kyllä, se on varmaan jonkunlainen ennätys jopa John Woo mittarilla. Niin. 323 on-screen body count. Kyllä sen on pakko olla 0,5 tähden arvosta. No siis okei, myönnetään. 3,5. Sanotaan näin. No niin. Tänä iltana me katsottiin tosiaan vain ja ainoastaan Sunset Warriors, mutta me voimme sitten samalla kerralla kuitenkin puhua näistä 2 elokuvasta, eli Better Tomorrow 1 ja Better Tomorrow 2, jotka käytiin katsomassa sitten tuossa ystävän päivänä 14.2.2026 Tampereen Pirkanmaan elokuvakeskus Niagarassa niin oli ystävänpäivä Cinemadrome erikoisnäytös siitä sitten. Ja pahoittelet nyt, että ei ole tässä nyt hienompaa versiota näyttää, koska sehän on se Arrow-video tulossa vasta tuossa. Vasta tuloillaan se kyllä. Vasta tulossa. Nyt kun tätä nauhoitetaan, on julkaistu jo se Shout Factory-versio, mutta sitä en hommannut, koska ajattelin, että venttailen sitten Arrow-videota. Mutta kuitenkin Better Tomorrow. Oi. Kyllä, tämä on se sitä kamaa, mikä aikanaan myi minulle itselleni John Woon ihan kyllä. Täysin, että nyt ollaan niinkin sanoakseni alkulähteillä. Joo. Siis mulla oli sillä lailla, että mä näin se meidän kaveri Ossilla, niin oli joku kreikkalainen kopio. Siinä oli mä en muista, se oli kreikankieliset tekstit, se oli englanniksi tupattu. Ja siinä on mun mielestä molemmat nauhoitettuna. Petteri 1 ja Petteri 2. Ja niitä me kelailtiin ja siitä tuli sitten semmoinen niin meidän sisäpiirihitti, että katsotaanko Petteri 2. Niin. Omalla kohdalla kehitysaskelet meni sillä tavalla, että mä olin Hardboilerin nähnyt 90-luvulla aikanaan joltakin britti VHSltä ja toisin sanoen varmasti saksittu ja ennen kaikkea tosi surkeasti dupattu ja näin päin pois. Semmoinen versio, mikä nyt ei sit loppukädessä ihan liikaa venettä keikutellut ja tälleen. Sitä oli sitä UK-versiosta yksi kohtaus leikattu. Se on se Karate Chop to the Chest. Niinpä tietysti. Kun taas 200 ihmistä lamataan ja painaa. Siis satoja ihmisiä ammutaan ja verta roiskuu, mutta Karate Chop to the Chest. Tätä se on paha. Ei, tää on paha. Mutta sitten kun näki Better Tomorrow 1 tosiaan, mitähän sitä on ollut? Hyvä, jos edes täysikäinen, tuskinpa. Ja Jalkasen Kimmolle vaan terveisiä ja vieläkin kiitoksia videokasetin lainaamisesta silloin aikanaan. Ja se oli sitten meno. Siinä myytiin, että Petteri 1 ja 2 tosiaan tuli katsottua siinä. Ja jotenkin se niinku heti iski se, että että on ihan järjettömän siistiä toimintaa, järjettömän siistiä väkivaltaa, mutta sitten samaan aikaan siinä on kuitenkin se hieno tarina sillä taustalla. Se on hienosti rakennetut hahmosuhteet ja kaikkea. Ja se tulee niin hyvin sieltä läpi, että jopa alaikäinen Jerekin sen tajusi, että nyt ollaan jonkun asian äärellä tässä, että hitto viekö. Joo, eli juonihan on taas sitten se, että tämä on gangsterielokuva tai triadi-elokuva. Ja siinä on sitten tämmöiset henkilöt kuin Ho, jota esittää Shaw Bros-veteraani T. Lung. Ja hänen paras kaverinsa Mark, jota esittää tuleva supertähti Jo Yun Fat. Ja lisäksi tuolla Holla on veli, jota esittää Leslie Cheung, ja sen nimi on Kit. Ja sitten Vaise Lee on se kusimuna, joka pettää sen tässä alkuavausjaksossa tai avausnäytöksessä tämän Houn, että se meni Pestasen tekee jotain asekauppaa sinne. Taiwanissa asekauppaa. Ja sitten se oli vähän niin kuin ilmiantanut sen poliisille tai jotain. Ja sen johdosta Hou joutuu vankilaan ja sitten Kit, joka oli opiskellut poliisiksi, niin tulee helvetin katkeräksi siitä, koska se ei tiennyt mitään tästä. Ja onko se 5 vuotta myöhemmin sitten, kun toi Hou palaa vankilasta ja sitten vähän niin kuin palaa kotikonnuilleen ja huomaa, että asiat on muuttunut ja sitten aloitetaan tavoittelemaan vähän niin kuin Better Tomorrow. Kyllä, juurikin näin ja tosiaan tässä on nyt sitten ihan viimeisen päälle varsinaisessa sapluunassa kaikki se, mistä John Woo tiedetään. Et nyt on ensimmäistä kertaa paketti on niin tiukasti kasassa kuin olla ja vaan voi. Eli tosiaan just heti ensimmäisenä
mulle aina tulee tästä elokuvasta mieleen näiden pääosaesittäjien dynamiikka keskenään. Siis Tilung ja Chow Yun-fatin parhaat ystävykset. Hitto vieköön ne kaksi näyttelijää myy sen. Ne myy sen niin täydellisesti. Ei ole niinku sekuntiakaan, etteikö siihen usko, että nämä ihmiset on oikeasti parhaita ystäviä. Ja mitenkä niin kaiken sen tragedian ja muun vastaavan jälkeen, kun ne yrittää uuteen nousuun, niin hitto vieköön sinne tsemppaa näitä ihan täysille. Ja tosiaan Leslie Chongin tämä hahmo, kun se, minkälaisen saatanan kärsimyksen se käy läpi siitä, kun se tajuaa tulleensa oman veljensä pettämäksi. Siinä onhan se nyt aikamoista melodraamaa tietysti, ei siinä mitään, mutta kuten sanottu, sen uskoo. Se myy itsensä ihan täysin. Joo, ja sitten Chow Yun-fat, niin tämähän periaatteessa niin loi tyylin. Kyllä. Se loi tyylin Hongkongin ja kyllähän se siitä sitten länsimaihinkin sitten muuttui. Tai siis kyllähän se siitä sitten länsimaihinkin sitten vähän niin kuin siirtyi tää tämmönen pitkä takki, hammastikku, aurinkolasit. Ammutaan 2 aseella. Kyllä. Nekin tehtiin kovat jätkät elokuviin, niin samoja omia imitaatioita. Eikä taatusti oltu ainoita kyllä meinaa. Ei, kyllä se, jos niin kuin ajattelee siltä kannalta, että no esimerkiksi katsoo vaikka Tarantino-elokuvia, niin kyllähän niissä on hyvin nopeasti nähtävissä juuri tämä 2 aseen heiluttelut ja hammastikut suussa ja aurinkolasit ja kaikkea muuta, näitä pikkuasioita. Mutta siis niin kuin pintapuolisten asioiden lisäksi, niin mun mielestä Chow Yun-fat, niin kuin, se on niin kuin, tässä se on se hahmo. Se on se hahmo ja mä en muista, että mä olisin aikaisemmassa kiinalaisessa elokuvassa nähnyt tämän tyylistä hahmoa, joka on tällainen niin kuin, näin niin kuin periaatteessa niin kuin realistisen tuntunen cool äijä. Yleensä ne sitten menee siihen, että ne on joku tosi vakavia tai sitten ne on niinku ihan niinku over the top. Niinku niin, mutta siis tää tasapainottelee just oikealla tavalla Chow Yun-fat ja tulee mieleen niin kuin monestikin niin kuin se, vähän niin kuin länsimainen roolisuoritus tästä. Kyllä joo, ja siis nimenomaan no siis Chow Yun-fathan oli siis TV:stä tuttu tässä vaiheessa ja nimenomaan tämmönen hassutteleva näyttelijä ja muuta vastaavaa, niin mitenkä se blendaa täydellisesti nimenomaan just sen vakavasti otettavuuden ja hassuttelun, että siinä tulee semmoinen orgaaninen ote siihen kaikkeen. Ja sehän pitää muistaa, että siis Chow Yun-fat oli tosi suosittu telkkarissa, se oli tehnyt leffoja, mutta sitä pidettiin box office poisonina. Että sen leffat ei menestynyt, mutta tämän elokuvan myötä kaikki muuttui. Ihan Tämä oli totaalisesti. Ainakin sen vuoden katsotuin elokuva Hongkongissa. Ja en tiedä, oliko peräti koko 80-luvun siihen mennessä. Täysin mahdollista. Ja tämähän nyt sitten totaalisesti käänsi myös John Woonkin uraa. Että siinä missä niin kuin Last Hurrah for Chivalrystakin puhuttiin aikaisemmin, että miten se oli tavallaan niin kuin läpimurto John Woolla. Joo, ehkä tyylillisesti ja tälleen asemallisesti, että nyt se ruvetaan ottaa niin kuin tämmöisenä työskentelevänä ohjaajana vakavissaan ja tälleen. Tämä oli sitten se, mikä teki sitä ihan niin kuin oikeasti pyyteettömän kuninkaallisen, että ei ole paljon niin kuin, no Tsui Harkki sitten ehkä jonkun elokuvan kohdalla saattoi sanoa vastaan, mutta muuten Hongkongissa niin aika lailla sai tehdä ihan mitä lystää tämän jälkeen. Kyllä, ja niinhän se teki kyllä. Ja niin kuin tämä oli vasta alkua. Kyllä. Mutta kuitenkin, siis tämä on uraurtava monellakin saralla tyylillisesti, näyttelyteknisesti, John Woon tarinakerronnallisesti, mutta myös, mä väittäisin, että tässä on myös yksi semmoinen salainen ainesosa, mikä tekee tästä merkittävä, ja se on Joseph K:n musiikki. On, siis ai, mikä biisi kyllä. Joo, ja siis ylipäätään tuosta musiikista, niin tässä elokuvassa on yksi minun suosikkitoimintakohtauksistani kautta elokuvahistoriaa, ja se on se saatana ravintola-annoskelu. Joo, mä olin sanonut, että tarkoitatko sitä, kun se piilottelee kukkarukkuihin. Ja siinä on just sitä ilosta baarimusiikkia soi, kunnes se laskee beretat laulamaan sinne ja teurastaa sen koko huoneen tyyppejä. Ja sitten tulee se nimenomaan se synkkä musa. Joo. Se on hidastettuna, verta roiskua, ai. Ja hei, tästä tulee vielä mieleen tää, että siis tämähän oli helvetin verinen elokuva. Ja tää oli semmonen elokuva, mikä sitten sai niin kun Hongkongin elokuva, tai no mikä ikinä viranomaiset nyt olikaan, että
ne alkoi niinku miettiä, että hei, me tarvitaan nyt oikeasti ikärajajärjestelmä. Tämä ei niinku enää toimi, että tiedätkö, että elokuvateatteri saa, siis lipunmyyjä saa päättää, että kuka tulee sisään. Että okei, tämä ei sovi sulle, ai sulle se sopii. Ja sitten niinku vanhemmat alkoi valittaa, että hei, mikä jätetään, että tämä on ihan järjetöntä teurastamista tämä, että voidaanko me saada ikärajat niinku muuallakin maailmassa. Niin voi mennä perheen kanssa katsomaan tämä paljon kohuttu elokuva. Tämä on hirveä hitti ollut. Tulkaas lapset tänne. Tässä on myös tämä hauska mies televisiosta. Hauska mies televisiosta on tässä. Niin, eli syntyi sitten niinku ikärajajärjestelmä pari vuotta myöhemmin sitten, että kategoria 1 kaikille sallittu, kategoria 2 kielletty lapsilta. Sitten mun mielestä Petteri 1 ja 2 kuuluu kategoria 2B, eli niinku vähän enemmän kielletty lapsilta. Ja sitten tietysti on tämä pahamainen kategoria 3 sitten, josta löytyy kaikki maailman sairaimmat filmit, joista Ebola-syndrooma ja Untold Storya ja Red to Killia ja mitä kaikkea. Mutta me ei nyt niistä puhuta, mutta niinku tämmönenkin on niinku, ehkä tulevaisuudessa, mutta tämä on niinku mun mielestä yksi tämmöinen kiistattava vaikuttaja. Tämä liittyy justiin tähän tyyliin. Ja mä palaan sen verran vielä musiikkiin, niin siis mä en ole ihan varma tästä. Joku voi tietysti sieltä katsomastakin korjata tässä, mutta onkohan tämä ensimmäinen Hong Kong-elokuva, joka käytti musiikkiraidan tästä paikallista popmusiikkia. Siinähän on niitä lauluja, mistä laulataan ihan vokaalilla, eikä ne ole mitään sellaista Kiinan ding dong dong dong, siis semmoisia niinku perinteistä musiikkia, vaan ihan sen aikaista vähän iskelmää. Joo, siis niin kuin nyt tuossa edellä mainitussa ravintolakohtauksessa, siellä se baarimusiikki soi ja tosiaan piilotellaan pistoolita kukkaruukkuihin, että se tosiaan kaikkea tämmöistä, että siinä on kuva ja ääni ovat tavallaan niin kuin tarinankertoja synkassa. Siis mä en välttämättä tarkoita sitä, että niinku, jos se niinku soi baarissa tai mitään, vaan niinku sitä, että niinku ihan musiikkiraidalla, kun tulee montaasi, niin soi semmoinen vokaalilaulu. Niin, kyllä. Mutta joo, en tiedä oliko se näin, mutta niinku, jotenkin musta tuntuu, että ei varmaan ihan kauheasti ollut ainakaan tehty. Täysin mahdollista, että tosiaan jos on ollutkin, niin veikkaisin, että enemmän just niissä komedia-elokuvissa ja tällä viisiin, että ei ainakaan niinku vakavahenkisissä elokuvissa. Että se on ollut hongkongilainen elokuva on ollut aika niin kuin kumminkin, voisiko sanoa, että suoraviivasta ja kaavoihin kangistunutta tietyllä tavalla, että omassa maailmassansa. Ja tämä nyt laissansa sekoitti kumminkin sitten pakaan ja sen jälkeen tuli muuten Heroic Bloodshedia sitten aikaa montaa vilmiä. Kyllä. Näin niin kuin seuraava apautti rallaa 10+ vuoden ajan. Että. Joo. Tiedätkö, mikä kans mulla tulee aina mieleen tästä? Me silloin joskus Killinen, kun me katsottiin tätä, me mietin, miten toi on tehty? Siinä on kohtaus, missä tää Mark, eli Chow Yun-fatin hahmo, sitä vedetään turpaa hidastettuna. Joo, sitä lyödään suoraan nokkaan ja se on hidastettu, se menee päätään takaisinpäin. Sitten kun se pää tulee, niin sieltä niinku tulee semmoinen niinku mukillinen verta sen sijaraimista. Ja siis ei se ole mitään muuta keinoa, kuin se on varmaan niinku juonut tekoverta ja sitten osaa sen niinku vetää sen sillä, että puhaltaa sen niinku nenän kautta ulos. Niin, käytännössä katsottuna joko toi tai sitten just se, että siinä on jollakin pipetillä vedetty sieraimet ihan täyteen kamaa ja sitten vedetty vaan. En tiedä. En tiedä, mutta on se ihan vitu siistiä. Joo, se on vitu siistiä. Musta vähän tuntuu, että Chow Yun-fat on vähän semmoinen, temppumies. Sillä on kaikkia kikkoja, jotain korttitemppuja tällä. Ja kai se osaa tuollain niin nenän kautta sitten räkiä. Niin onhan se jo. Nämä Petter Tomorrowitkin on ihan täynnä kaikkia tuommoisia pikkujuttuja, niin kuin nyt se, että se imeskelee sitä sytkäriliekkiä tuossa kakkosessa ja tulitikkupelleilyt, mitä tässäkin on ja muuta vastaavaa. Ja ylipäätään Chow Yun-fat on tosi hieno näyttelijä myös niin kuin proppien kanssa. Yksi mun suosikki ja ehkä ikonisin kuva tästä elokuvastahan on tämä legendaarinen setelillä tupakan sytyttäminen. Joo, ja niin sen verran nyt spoileria sinne yleisöön, jos nyt joku ei tätä ole nähnyt, niin tässähän on hienoa symboliikkaa tässäkin kohtauksessa, koska sitten tosiaan Kiinassahan on tämä, että väärennetyllä rahalla, laillisesti väärennetyllä rahalla, niin uhrataan armoa kuoleman jumalilta. Tämä on ihan oikea käytäntö siellä. Eli rukoillaan onko se nyt buddhaa vai mitä sillä rukoillaan, mutta on siis valtion määräämää väärennettyä rahaa, mitä poltetaan. Ja Chow Yun-fat tavallaan se hahmo, Mark, sinetöi oman kohtalonsa sillä, että se polttaa väärennettyä rahaa tupakalla ja sitten tosiaan myöhemmin saa nappia kalloon. Joo. Tämmöistä nice touch. Tässähän on todella paljon tämmöistä just vähän ehkä
ehkä jopa yhteiskuntakritiikkiä ja muuta vastaavaa, mikä on aika niin kuin, ei nyt piilotettua suoraan, mutta ei ehkä tälleen länsimaalaiseen silmään niin kuin ole ainakaan niin on the nose. Mutta just tämä, että mitenkä triadit on osa yhteiskuntaa, mitenkä niillä on niin kuin tavallaan semmoinen asema, mitä ei kukaan lähde edes kyseenalaistamaan ja mitenkä se on normaalia, että samassa perheessä on poliisi ja rikollinen ja Joo, ja kyllähän Wu on sitä monta kertaa puhunut, että häntä turhautti tosi paljon tehdä tuolla Hongkongissa elokuvia, koska kaikki piti aina pyöräyttää ton triadin kautta. Että ethän sä niinku viranomaista mennyt kysyä mitään niinku kuvauslupia mihinkään. Ei sä menet paikalliselta mafiabossilta kysyä, että saa niinku tulla kuvaa. Joo, totta kai. Maksakaa tämän verran. Että siitä vaan. Miten te haluatte räjäyttää sillan vai? Suurin piirtein. Joo, se muuten hauska fun fact oli se, että Ringo Lammi sanoi sitä just, että siis ei ollut, kuvauslupia oli täysin mahdotonta saada Hongkongissa mihinkään viranomaiselta. Mutta se ei suoraan sano sitä, mutta niin kuin se voi helposti kuvitella, että ne kuvausluvat on kysytty jostain ihan muualta. Joo. Että ne tulee pitää järjestystä siinä, että siinä ei kukaan, ei tule poliiseja paikalle. Ei tule poliiseja paikalle. Niin, juurikin näin. Joo. Mutta siis ihan loistava alku kyllä tässä on. Ehkä vähän niin kuin, tiedätkö, kun vertaa Wun myöhempiin filmeihin, niin ehkä tässä ei ole niin paljon actionia kuitenkaan. Ja on tää vähän ehkä cheesy joistain kohdin. Tässä on aika paljon tätä melodraamaa kyllä muutamassa kohtaa. Ja ehkä tässä nyt vähän rasittaa välillä se Kit, se hahmo. Se on vähän tämmönen Vähän ehkä yksi ulatteinen niin, ja siis tavalla. Sillä on se yksi trope ja that's it. Ja sitten ja niille, jotka etsivät vahvoja naishahmoja, niin tulivat väärään paikkaan kyllä. Koska niitä et tästä elokuvasta todeta, etkä kyllä muuten tästäkään elokuvasta ja oikeastaan mistään John Woo'n elokuvasta. Vähän harvemmin, sanotaanko näin päin. Mutta oikein viihdyttävä elokuva ja ehdottomasti mun suosikki asia tässä on siis Better Tomorrow, se Joseph Kohn, tää biisi kyllä, ja se on niinku semmonen klassikko. Mä olin joskus nauhoittanut C-kasetillekin, se on kyllä niin vitu hyvä biisi. Joo. Kyllä mä annan 4 tähteä. Mä lähden 4,5. Mulla on hirveä kiusaus laittaa se 5 tähteä sinne, koska tällä oli niin iso vaikutus itseeni silloin aikanaan. Tää oli yksi niitä elokuvia, mitkä tekivät päivästä yötä ja niin edes poispäin. Että tosiaan silloin opittiin ja paljon. Mutta tosiaan meäkään ei voi kieltää sitä, etteikö ne välillä nämä Villinkin mainitsemat tosiaan elementit, niin ne on vähän aina välillä sille, että olisiko edes tuon verran vähemmän, mutta 4,5, se ei ole häpeä kantaa semmoista. No ei todellakaan kyllä joo. Mutta sitten hirveä hitti ja kyllähän se näin oli, eli tuottaja Tsui Harkki pyysi John Woota, hyvää ystävänsä, tekemään sitten jatko-osan. Ja sehän ilmestyi heti seuraavana vuonna sitten. Petri 2. Jatkaa tarinaa vähän, voisiko sanoa, että seuraavaa pykälää pidemmälle. Tässä mä pidän suunnattoman paljon tästä Suomi- tai yhteispohjoismaalaisen julkaisun Suomi juonikuvauksesta. Tämä on, voisiko sanoa, että vähintäänkin syvää luotava. Mitä se? Better Tomorrow 2. Räksyttäviä aseita, upeita koreografioita, räjähtävää toimintaa ja sankarillinen Chow Yun-fat. Räksyttäviä aseita. Että saitko juonesta kiinni? Todellakin. Kiitti vitusti, kun spoilasit kaiken. Come on! niin. Ikinä ei kannata lukea takakansia. Mutta joo, siis samat hahmot palaa, paitsi se yksi, joka kuoli. Mutta ollaan sitten siirrytty pari vuotta eteenpäin ja sittenhän tässä on tää Kit, joka on tekemässä jotain tämmöistä undercover-hommaa. Kyllä. Ja hänen veljensä on vankilassa taas kerran edellisen osan tapahtumien johdosta. Ja sittenhän siellä tulee semmonen juttu, että on taas asekauppa kyseessä. Eikö se ollut aseita? Jotain? Aseita, huumeita, mitä nyt ikinä olikaan tällä kertaa. Ei mitenkään kauhean oleellista. Ei väärää rahaa niin kuin ykkösessä, mutta ei oleellista. Niin. Ja sitten tämä Ho, eli Kitin veli, päättää sitten ottaa tämän niin kuin tarjouksen vastaan, kun ne jotkut agentit ehdotti sille, että hei, tuu jeesaa meitä tässä undercover-hommassa, koska sun veljes on täällä
tai no se oppii sen myöhemmin sen ja sitten se, että okei, mun veli on vaarassa, okei, mä autan teitä. Ja sitten se pääsee linnasta pois ja ne lähtee yhdessä sitten, tai se menee sitten jeesaa sinne. Vähän niin kuin tahoillaansa jo, että Kit hän on tässä vaiheessa uraohjuksena, eli hän on niin kuin kovaa kyytiä vetämässä itseään isompiin kuvioihin ja kunnianhimopäissään sitten tehnyt tämmöisen undercover-homman ja tosiaan sitten kun velipoika vankilassa kuulee, että mitäs vittua, ei missään nimessä, hän tappaa sen, niin sitten hän tekee just tämän järjestön kanssa sopimuksen, että hei, että pistäkää minut sinne, koska minä tunnen ihmisiä vanhasta maailmasta. Ja tässähän tosiaan tulee nyt sitten uutena hahmona tämä Lung. Mr. Lung, joka on tosiaan Hoon entinen mentori, pomo, mitä näitä ikinä onkaan, mutta ollut kaidalla tiellä jo 10 vuotta. Ja tämä agenttuuri sitten on kumminkin kovasti sitä mieltä, että tämähän on palaamassa nyt vanhoihin ketkuihinsa ja pistävät Kitin ja Hoon sitten tutkimaan kyseistä herraa ja näin päin pois. Joo, ja tässä oli vielä se pointti, että tämä Kit on todella syvällä tässä undercover-hommissa, että se on liehitellyt tätä Becky-nimistä naista, joka on tämän Mr. Lungin tytär. Kyllä. Sitten, ja samaan aikaan kun hänen oma vaimonsa on sitten paksuna ja viimeisillään siinä, ja se on hauska se kohtaus, ja tulee sinne ihan kuin mitään edes tapahtuu toiselle kotiin. Hei, mä tulin. Että, ai niin joo, sori, tässä on mun, tää on mun vaimo ja sitten tää on mun tyttöystävä. Molemmat tietysti ei tiedä niin tätä undercover-kuvioa tässä. Lievästi hämmentyneenä. Lievästi hämmentyneenä, kyllä. Mutta se ei ole suinkaan ainoa juonen käänne tässä, vaan siis, tulee tulitaistelu ja sitten tämä Mr. Lung jotenkin sekoaa siitä. Se menettää järkeensä sitten, kun se luulee tappaneensa. Mutta se ei suinkaan ole niin, koska se ovelasti se yksi äijä ampuu ne niin samaan aikaan. Joo, siis tässä sen verran oikeastaan mutkia. Tässähän on siis kaikkia tämmöisiä kikkailuja, näppäilyjä, härväilyjä enemmän kuin laki sallii, mitkä kuljettavat tätä juonta hirveän käytännöllisesti eteenpäin. Ja mikä sitten tämän Lungin lopullisen sekoamisen aiheuttaa, on tämä tyttären kuolema. Ja sitten tosiaan se menee ihan katatoniselle, niin kuin ihan ameba-tasolle. Joo, aivan. Mä unohdin tonne, että kun sehän joutuu menee New Yorkiin, niin kuin menee vähän niin kuin väljemmille vesille, koska siellä alkaa olla hiittiä. Ja tässähän päästään nyt siihen, että nyt Chow Yun-fat tulee toisen kerran tähän elokuvaan. Eli se näyttelee semmoista kuin Kenny, joka on tämän edellisen osan Markin kaksoisveli. Kyllä. Ihan täsmälleen saman näköinen äijä ja samat mareenit, mutta ainoastaan se it's Ken. Mutta Mr. Lung menee sinne ja siellähän ne paikalliset mafioset ahdistelee tätä Kenin sitä kiinalaista ravintolaa siellä ja sitten seuraa taas tulitaistelu siellä kirkossa. Siitähän se menettää järkeensä, kun se näki näitä lapset. Aiku niin, joo, totta. Että sehän ei välttämättä edes tiennyt sitä, että sen tytär tapettiin. Kyllä, kuten sanottu, tässä on näitä juttuja. Sitten tässä menee tosi kauan aikaa siihen, yllättävän kauan aikaa siihen, että tämä Mr. Lung käyttäytyy kuin vähäälyinen, siis semmoinen kehitysvammainen. Tällä. Ulvoi ja rääkyy niin kuin Jouko Turka-elokuvassa. Joo, ja siis niin kuin, sitten tämä Ken yrittää niin kuin, saada sitä takaisin järkiinsä ja se niin kuin, vähän niin kuin sparrailee sen kanssa, että muistatko tämä ja katso tätä voi syödä tällä ja näin. Siis tää on täysin käsittämätön mun mielestä tää juonen käänne. Ja tässä on varmasti nyt tekeillä jotain semmoista, että tää on semmoinen asia, mitä me ei länkkärinä ymmärretä niin kuin hongkongilaisesta kulttuurista jotain tämmöistä, että pitää ottaa joku niin kuin, tiedätkö, vähän lahjainen hoiviinsa ja kun sä hoivaat sen kuntoon, sä saat jotain. Niin se on joku velvollisuus niin. Kunnia-asia. Mutta siis tää ei ole suinkaan ainoa tämän tyylinen elokuva, mitä Hongkongista on tullut. Kai se on joku semmoinen juttu. Niin siis se, että meneekö se nyt johonkin, kun tästä on taas vaihteeksi tosi vaikea sanoa, koska se melodraaman taso on taas niin kuin silleen up to fucking 11. Joo. Että missä vaiheessa tämä on nyt niin kuin vakavissa ja missä vaiheessa tämä on niin kuin ihan täyttä sekoilua. Joo. Että meneekö se honkkari komedian puoleen, joka on silloin kun ne rupeaa sekoilemaan, niin ne myös on sekoilua. Todellakin. Mutta sitten vai meneekö se nimenomaan sinne vakavaan draamaan, että onko tämä taas ihan saippua operaa sitten. Mene ja tiedä, se on niin omituinen tavallaan, ei nyt sano riitasointu, mutta piikki äänessä, sanotaanko näin päin.
No, mutta kuitenkin lopulta tämä porukka sitten palaa Hongkongiin, tai porukka yhdistyy Hongkongissa sinne. Ja sitten tämä niinku juoni vähän niinku palaa oikeille urilleen. Tiedätkö? Ja sehän on se, että ne yrittää niinku saada sitä järjestöä kiinni sitten, joka oli vastuussa muun muassa tämän Pegyn tappamisesta sitten. Ja se Kit edelleen tutkii sitä ja näin. Mutta ei nyt mennä spoilereihin, sillä tämä elokuva ei ole kyllä mikään niin kuin mun mielestä kauhean koherentti juonelta. Sehän on legendaarinen tarinahan on nimenomaan, että tämä on se elokuva, mikä mädätti ihan lopullisesti Tsui Harkin ja John Woon välit. Ja että tosiaan tuottaja-ohjaaja välit, jotka oli jo olleet sen varmaan yli 10 vuotta hyvinkin tuottelijat, mutta nyt sitten se, että kun meillä on ison hitti-elokuvan iso jatko-osa ja toinen haluaa tehdä sen noin, toinen haluaa tehdä sen näin ja se, että kumpi sinne nyt saa tahtoonsa minäkin päivänä läpi ja tällä viisiin, niin lopputulos on aika kaoottinen paikkapaikoin. Siis perinteinen tämmönen liian monta kokkia soppaa tekemässä. Eli niillä oli alun perin 160-minuuttinen versio ja sitten ilmeisesti John Woo ja sitten Tsui Hark vähän niin kuin tietämättä toisistaan omille lupine leikkasi niin kuin erilaista versioa siitä ja sitten tuli hirveä riita ja se ei ilmeisesti vielä tänäkään päivänä ole sitten sovittu. Ja John Woo on sanonut, että tämä ei ole hänen elokuvansa, että ainoastaan se lopputaistelu on hänen, mistä se on ylpeä. Ja voi pojat. Ja voi pojat. Nyt päästään asia ytimeen. Siis tässä elokuvassa on sitä ennen on muutama aika hyvä toimintakohtaus, mutta aika nitsusti on sitä evästä siinä. Mä kyllä tosiaan tykkään siitä kohtauksesta, missä New Yorkissa on Chow Yun-fat, se kaatuu ne portaat alas selältä ja se ampuu 2 aseella sinne. Se on loistava kohtaus. On. Mutta siltikin niitä on aika vähän. On, ja siis, mutta sitten kun tosiaan lopussa... Joo. Tämä on semmoinen voisiko sanoa, että oikein oppikirjaesimerkki siitä, että jos tässä elokuvassa ei olisi sitä loppuratkaisua, mikä tässä on, jos se olisi vähäkään heikompi esitys, mitä se on, niin tämä olisi aika tapaus, että okei, tunti 20 minuuttia tämmöistä ihan päätöntä kohkaamista ja sekoilua ja todella omituisia sävyjä ja mitä ihmettä ei oikein, kaikki on vähän niin kuin vinksin vonksin tai ainakin heikun keikun ja loppu nyt on mitä on ja tälleen. Mutta koska se loppu on niin kuin mallia Jumalan kasvot jumalauta, niin joo. Siinä vaiheessa oikeasti se viimeinen 20 minuuttia, kun oikeasti mylly jauhaa, niin se jauhaa. Herra Jumala. Eli siinä meidän 3 sankaria hyppää tämän aidan ylitte ja niillä on kaikilla ihan vitusti aseita mukana ja ne menee kartanoon, joka on täynnä vitusti äijä. Siis siellä varmaan 300 äijää siellä talossa. Ja sitten ne menee ja jumalata siinä ammutaan hidastettuna. Jumalan kautta 20 äijää lentää per kohtaus, ne tulee sitä ovista hidastettuna tällä ja mä tykkään siitä, kun ne yhdet äijät tulee siellä käytävässä, kun ne juoksee siihen. Niin molemmilta puolelta ammutaan 2 asella tällä. Sitten sieltä jostain kameran takaa lentää molemmilta puolelta niinku sangolliset verta niinku siis tää on ihan järjetöntä, siis tää on täysin mieletöntä teurastusta, siis ihan oikeesti tässä viimeinen 10 minuuttia, niin siis siinä ammutaan varmasti enemmän kuin 200 ihmistä. Siis ihan järjetön määrä. Ja siis tosiaan se, että mitenkä paljon siinä on käytetty mielikuvitusta sen suhteen, että justiinsa siinä missä niin kun tässä oli tosiaan näitä ilkeämielisiä keinoja tappaa ihminen, niin voi pojat, voi veljet. Tässä mennään vähän niin kuin samaa hommaa, mutta vaan 10 kertaa tyylitellymmin sillä, että on just sitä, että hirveä fightis päällä, joku vaan nakkaa katanan sieltä ja yhtäkkiä silpasee vatsa auki toiselta ja kirveellä tapetaan. Kirveellä pieksitään ihmisiä. Käsigranaatilla räjäytetään tyyppejä. Koko hito huusholli räjähtää muutamaankin otteeseen palasiksi. Ja sitten se viimeinen jätkä, kun ne saa sen kiinni, kaikki 3 tyyppiä tulee 3 eri nurkan takaa ja räimii se nojaa seinään. Siellä tulee 1 äijä tulee täältä suunnasta ja 2 äijää tulee täältä suunnasta. Kaikki ampuu sitä niinku selkään samalla kun se nojaa seinään. Se ottaa hidastettuna varmasti 30 luotia siinä ennen kuin se kuolee sitten. Siis, ja sitten on tappelemme, on perinteistä martial arts meininkiä on kyllä siinä ja siis siinä niin ihan pelkällä tekemisen verenmaku suussa tehdyllä tekemisen maulla siis tää on
tää menee mun mielestä niinku top 3. Ihan helposti ja heittämällä. Tää on nimenomaan semmoista niinku lohturuokaa, että sitten kun kaipaa semmoisen niinku, nyt vie minut pois synkästä maailmasta 80 minuutissa, niin jumalauta sitä ihmistä, joka ei hymyile tuon kohtauksen jälkeen. Siis, tää kaikki niinku mun mielestä niinku tekee tästä sen arvosta sä katoissa. Sitten sä niinku alat miettiä, että no ei se huono ollut muutenkaan. Tää oli tosi viihdyttävä koko paketti. Tätä mä just tarkoitan nimenomaan, että kun se loppu lunastaa sen niinku korkojen kerran ja ihan niinku vasaralla naamaan mentaliteetillä, että niinku yhtäkkiä se ei haittaa enää pätkääkään, että sä lusit niinku tommosen setin läpi nähdäksesi tämä, että okei, tää menee ihan ostan, mihinkä maksetaan. Kyllä, joo, kiitos. Joo, siis tää on huikea suoritus ja mielestäni kaikkien maailman ihmisten pitäisi katsella tämä lopputaistelu ainakin. Kyllä. Jos haluat jotain John Woolta katsella, jos vähän kiinnostaa, minkä tyylistä se on, niin katso se loppukäy ja mieti sitten. Siitä voi lähteä rakentamaan, sanotaanko näin. Siitä on helppo jatkaa kyllä. Ei saakeli siis niin kuin, ja vielä se pitää vielä sanoa, että Joseph K. musiikit tässä on ehkä vielä enemmän juustosemmat kuin edellisessä. Ja tää teemabiisi soi tässä filmissä ainakin 10 kertaa. Kyllä. Ja just nimenomaan niin tämmöisissä pikkupoikamaisen iloisissa kohtauksissa, just niinku hypätään sen kivimuuri yli ja utsit kädessä sieltä tullaan ja Joo, sitä ennen on muuten mun mielestä hieno montaasi, siinä on se surullinen montaasi, kun tää Kit kuolee, se tulee Sitten kun se T-Lung, se tapaa sen poliisin kadulla, se luulee ensin, että se on sen veli. Ja se tulee niinku sen koskettava musiikki tällä ja sitten se pikkuhiljaa feidaantuu pois ja sitten ne hyppää sen muurille. Ai ja se on niinku elokuvataidetta, top notch, pure cinema. Pure kinema kieltä. Ei sitä mihinkään pääse. Siis okei. Mä säästän nyt vielä seuraaville hiteille kyllä arvosanaa, mutta helposti 4,5 tähteä. Mä menen sillä nelosella, että mä olen aina yhtä iloinen tämän elokuvan katsomisen jälkeen. Mä en voi myöskään kieltää sitä, etteikö ne pikkusen saata ne pienet tyylirikot harmittaa siellä ensimmäisen 1,5 tunnin aikana, mutta kyllä, tämä on hyvää aikaa ihmiselle, joka vaan jaksaa katsoa. Joo, kyllä. Ja siis se justiin, että niin kun, ilman tai siis sanotaan näin, että niin toi loppukäy just myy tämän koko paketin mulle. Että ihan niin, siis, tää on niin jotain niin vertaansa vailla olevaa settiä. Niin se on. Kyllä, juurikin näin. Ja tosiaan pitää muistaa myös se, että milloin tämä elokuva on tullut. Eli tosiaan tämähän on semmoisen niin kuin modernin Hollywood-elokuvan, toimintaelokuvan oikeastaan aika yksi sapluuna teoksiakin jopa. Mieti, Die Hard tuli samana vuonna. Ei kun Predator tuli samana. Predatori tuli samana vuonna. Että tosiaan se, että tämän jälkeen jostakin kumman syystä ruvettiin hyvin paljon katsomaan tänne Hongkongin suuntaan, että hetkonen, mitäs möykkää tuolta kuuluu, pitäisikö sitä apinoida tai jotain. Niin. Ja jos tää oli trendsetteri, niin tää oli semmonen niinku trend-naileri, tää löi sen niinku naulan arkkuun, tiedätkö? Ja nyt viimeistään niinku John Woon ura oli sitten ihan auki Hongkongissa ja myös Hollywoodissa. Hei, seuraavassa jaksossa me ei mennä ihan niihin klassikkoihin, jätetään ne vähän niinku tonne loppuhuipennukseksi, koska tässä on sekin motiivi, että odotetaan, että tuolta Arron videolta tulee sitten kaikki nämä 4 kohdat, niin päästään ne käsittelemään siitä. Mutta seuraavassa jaksossa puhutaan sitten, kun John Woo lähtee Amerikkaan. Elikkä Hard Targetti, Broken Arrow, Face Off, jne. Joten tilaa kanava ja pistä kommenttia ja tykkää tästä videosta ja tulehan mukaan sitten seuraavaan jaksoon sitten tai katso joku edellinen jakso. No niin Jere, kiitoksia näistä. Kiitoksia. Moro. This is the life of a VHS man.